Tervetuloa tänne digiseminaarin kakkososuuteen, tiedonhallinnan uudet mahdollisuudet. Ja niille, jotka eivät vielä tunne minua, niin olen Heidi Torro valtiovarainministeriöstä, toinen taho näistä järjestäjätahoista ja toisena sitten viesteissäkin on vilahdellut Hanna Siira Haussista ja me ollaan oltu tässä nyt tosiaan näitä pääorganisaattoreita taustalla. Ja tosiaan tämähän on tämmöinen 4-osainen tämä sarja ja nyt mennään toisessa osassa ja sitten viikon päästä on jo tämä 3. osuus ja sitten kesäkuussa on viimeinen. Ja tässä tosiaan taustalla on tämmöiset niin kuin digitalisaation vaatimat osaamiset, julkiselle hallinnolle ajatusmalli, joka jos olette käyneet jo Haussin osallistumisympäristössä, niin sieltähän löytyy tämä tietopaketti siitä, että mitä kaikkea se tarkoittaa. Täällä on tänään paikalla minun ja Hannan lisäksi myös Haussista muita. Tuolla taustalta löytyy Jussi Sihvonen ja Johanna Anttonen, jotka toimii fasilitaattoreina, niin viralliset valvojat, joo, ja Eija Aures on myös Haussista ja sitten Janne Marniemi meillä tässä fasilitaattorin roolissa sitten. Ja tosiaan osallistujia on tässä nyt täällä paikan päällä Haussin tiloissa ja sitten tuolla verkon takana sitten, missä nyt kukakin ovat. Tänään meillä itse asiassa myös toinen alustajista tulee nyt verkon kautta, että toivomme, että hyvin kuuluu nyt sitten tämän meidän mikrofonin kautta ja pistetään vähän lisämikrofonia tuohon, jos ei tunnu toimivan. Että täällä nyt tuntuisi olevan suht hyvä akustiikka täällä tilassa, että toivottavasti kuuluu ja sitten jos ei kuulu, niin sanokaa sitten, että laitetaan vähän lisää volaa siinä tapauksessa. Tosiaan 2 alustusta tänään. Meillä Saku Airosmaa Verolta ja sitten Anne Kauhanen-Simanainen valtiovarainministeriöstä. Ja välissä pidetään kahvitauko. Et siinä vaiheessa saatte sitten kahvia ja tuolla itse asiassa vesiautomaatti nyt täällä paikalla oleville tuolla tilan takaosassa, jos tarvitte jotain juomista tässä näin. Ja varmaan nyt olen sanonut tässä kohtaa tarpeeksi nyt minä ja annan Hannalle puheenvuoron. Hän vielä näyttää vähän Haussin osallistumisympäristöä, jos ette ole vielä siellä käyneet, niin voitte tässä tilaisuuden aikanakin, jos teillä on joku laite, sinne pääsee koneella tai puhelimella, molemmat kyllä toimii. Äsken tuli vielä linkki sähköpostiin sinne, niin ei tarvi mistään postin syövereistä sitä kaivella, niin sinne tulee muutamia fiilismittareita ja muita tässä tilaisuuden aikana, mutta Hanna voisi kertoa nyt siitä enemmän. Joo, kaivetaanko se tänne. Huomenta vaan tosiaan kaikille ja mä pikaisesti käyn vähän Haussin osallistumisympäristöä läpi. Täällä on useampia sellaisia, jotka oli viime kerralla, niin tää on pientä kertausta tai toistoa teille, mutta kun on uusiakin ihmisiä, niin käydään pikaisesti läpi, että mitä täältä löytykään. Eli täällä yläpalkissa liikutaan ja täällä tervetuloa-osiossa suurin osa on käynyt esittäytymässä. Täällä on tosi paljon mukavia kertomuksia siitä, että ketä meillä täällä on mukana. Käykäähän niitä lukaisemassa. Sitten täällä perusosiossa, joka luo niin kuin pohjaa tähän vastaako se nyt sitä vähän hitaasti. Niin, tämä perusosio toimii ennakkoorientaationa kaikkiin näihin tilaisuuksiin. Toivomuksenahan meillä oli, että kävisitte tutustumassa näihin materiaaleihin ennen kuin osallistutte ensimmäistä kertaa näihin tilaisuuksiin. Ja täältähän löytyy näitä digitalisaation vaatimia osaamisia kuvaava video. Sitten on pilkahduksia tulevaisuuteen digitalisaation mahdollisuuksista, niin siitä loppuraportista kiteytettynä semmoisia piirrosmuistiinpanoja. Sitten täällä on Suomi-digiin linkkiä ja sitten on tämmöinen digisanasto ja digitalisoinnin periaatteista löytyy myös tuommoinen kalvosetti. Sitten tästä meidän ensimmäisestä tilaisuudesta on täällä käytännössä kaikki materiaali, mitä siellä jaettiin, tallenne siitä tilaisuudesta, työpajatuotokset täällä alhaalla, sanapilviä niistä ja just näitä fiilismittareita ja palautekyselyitä. Ja sitten täällä on tämä meidän tämän päivän tilaisuus.
tiedonhallinnan uudet mahdollisuudet. Ja täältä löytyy sitten taustamateriaalit tähän tilaisuuteen ja sitten niin tämän päivän tilaisuuden nuo kirjauspohjat sitten, kun lähdetään työstämään noita työpajakysymyksiä. Ne löytyy siis täältä. Ja sitten mieluusti niin tänne sitten sen kunkin työpajaosuuden jälkeen sen ryhmän kirjuri, niin sitten vie sen työpajan osuuden alle niin sen ryhmän tuotokset. Mutta tätä vielä ohjeistetaan sitten tarkemmin, kun mennään siihen työpajaosuuteen, että ei tarvitse muistaa näitä kaikkia. Kyllä. Mutta otetaanko me sitten Saku toivottavasti ääneen sieltä linjojen päästä. Jees. Terve vaan, kuuluuko ääni hyvin? Kuuluu ainakin toistaiseksi. Ok. Joo, näin digitalisaatio hengessä tai moderni työ hengessä, niin katsotaan, miten tämä onnistuu tälleen etänä Pohjois-Suomesta käsin tämä esiintyminen, mutta veikkaa nyt ihan hyvin. Me ainakin verohallinnossa käytetään aika paljon tätä tapaa, kun meillä on valtakunnallisesti toimivat prosessit, eli aina se on oikeastaan enemmän niin kuin, se on poikkeus, että joku ei ole palaverissa mukana niin kuin etänä, niin on sillä tavalla totuttu. Mutta hyvä juttu. Lähdetään katsoa tätä asiaa vähän niin kuin tiedonhallinnan mahdollisuuksista näkökulmia, miten me verohallinnossa asiaa katsotaan ja ajatellaan tällä hetkellä. Ja sen verran voisi sanoa itsestä, tässä on tosiaan esityksen sisältö, ja sen verran voisi sanoa itsestä, mä oon tosiaan niin kuin tietohallinnosta, verohallinnosta, titteli on palvelupäällikkö, mutta käytännössä mun rooli on sellainen, että mä oon ikään kuin jonkinlainen silta meidän toiminnan, me ei puhuta liiketoiminnasta, meillä se on vaan toiminta, kun me ei tehdä bisnestä varsinaisesti, niin toiminnan ja tietohallinnon välissä. Ja myös tämä mun näkökulma on aika vahvasti niin kuin toimintalähtöinen, eli sinänsä kyllä mun oma tausta on aika vahvasti tietohallinnossa, mutta kuitenkin suurimman osan aikaa vietän meidän toiminnan kanssa. Ja mun vastuualueilla on tietovirtasovellukset, joka pitää sisällään meillä myös kansainvälisen tietojen vaihdon. Eli kaikki tämä, niin kuin voisiko sanoa, automaattinen tai puoliautomaattinen tietojen hankinta, mitä me tehdään, niin sen alueen asiat on meikäläisen tontilla. Ja varsinkin niin kuin kehittämismielessä, että kehittämisrooli aika vahvasti. Mä ajattelin teille tänään puhua muutaman sanan ihan verohallinnosta, missä ollaan joskus oltu, mihin ollaan menossa. Ja sitten vähän tämmöinen niin kuin ensin teoria ja sitten käytäntölähestymistapa. Mä kertaan niin kuin muutaman kehittämisen avainasian, miten sillä tavalla niin kuin mä itse ne näen. Nämähän on varmaan sellaisia asioita, että näistä voi olla jokaisella puhujalla ja ajattelijalla omat näkemyksensä, eli en millään muotoa väitä, että on ainoa totuus, saa haastaa, saa epäillä, saa ja pitääkin muodostaa oma mielipide. Ja sitten näiden pohjalta voin sitten heittää muutaman käytännön esimerkin kanssa, mitä me ollaan tehty. Ja sitten lopussa vielä katsotaan vielä pikkasen, että mihin ollaan tulevaisuudessa menossa. Tässä ei ole hirveästi aikaa, mutta siitä huolimatta, jos tulee joku asia, niin keskeyttäkää rohkeasti, kysykää, jos joku asia, mitä mä sanon, tuntuu jotenkin ihan kummalliselta. Ja sitten jos ei halua keskeyttää, mutta haluaa silti kysyä, niin toi lynki-ikkunahan on, siellä on se chatti-ikkuna, niin se on erittäin hyvä tapa kanssa esittää sitten väliin kysymyksiä, mihin voidaan sitten palata esityksen lopussakin, että se on toinen hyvä tapa. Kuuluuko tähän mennessä hyvin ja voidaanko jatkaa? Onko siellä helppo seurata tätä hommaa? Toistaiseksi näyttää erittäin hyvältä, jatka vaan. Okei, ei muuta kuin lähdetään sitten itse asiaan. Meidän pitää aloittaa ihan niin kuin verohallinnosta. Ennen kuin mennään tuohon niin kuin tiedonhallintaan, niin on hyvä palauttaa mieleen, että mitäs me oikeastaan verolla tehdään. Ja tämä toiminta-ajatushan on niin kuin tämä, että pähkinänkuoressa me toteutetaan eduskunnan tahto. Eduskunta määrää lait ja asetukset, kenen pitää maksaa mitäkin, ja meidän tehtävä on käytännössä toteuttaa se, että se toteutuu, mitä ikään kuin demokraattisen prosessin kautta on päätetty. Ja tämähän on niin kuin tavoite, joka ei koskaan täysin toteudu. Eli meillä on tämmöinen käsite kuin verovaje.
verovaje on ero, että mitä niin kuin lakien ja asetusten mukaan valtion kassaan pitäisi kilahtaa ja mitä todellisuudessa kilahtaa. Se on aina niin kuin aina se, mitä todellisuudessa tulee, on aina vähemmän kuin se, mitä niin kuin periaatteessa pitäisi tulla. Ja Suomessa meillä on niin kuin hirveän, niin kuin Pohjoismaissa yleensäkin, meillä on hirveän hyvä tilanne. Meidän verovajeet on pieniä niin kuin prosentuaalisesti, mutta siitä huolimatta kun kuitenkin puhutaan isoista volyymeista, isoista massoista, niin ne summat on todella isoja. Mehän ei koskaan tarkkaan tiedetä, että kuinka paljon se verovaje on, mutta sitä on tehty ihan niin kuin hyvinkin vakavia arvioita, ihan tämmöisiä niin kuin tutkimuksia, esimerkiksi meidän harmaan talouden selvitysyksikön puolesta, missä on yritetty katsoa sitä, että kuinka paljon meiltä jää esimerkiksi arvonlisäveroa keräämättä erilaisen niin kuin harmaan talouden ja muun takia. Ja se on luokkaa niin kuin 2 miljardia vuodessa. Eli jos me saataisiin vaikka puolet meidän verovajeesta pois, niin tämä meidän valtion kestävyysvajeesta olisi niin kuin aika merkittävä osa niin kuin ratkaistu. Eli siltä tavalla me puhutaan tosi merkittävistä asioista. Ja jos me pystytään tekemään asioita, joilla me niin kuin merkittävästi tätä verovajetta taklataan, niin silloin on tosi iso merkitys valtion toiminnalle. Ja siitä tulee tuo niin kuin ensimmäinen tavoite. No, miten me se niin kuin pystytään tekemään? Tässä on tapahtunut iso muutos viimeisen ehkä niin kuin 10 vuoden aikana jo verohallinnossa. Perinteisesti on ajateltu, että verohallinto on vähän niin kuin poliisi. Me kontrolloidaan, tarkistetaan, tullaan niin kuin vaatii selvityksiä ja näin päin pois. Ja se on ehkä ollutkin se niin kuin perinteinen toimintatapa, mutta yhä enemmän on tajuttu, että se lähtee itse asiassa siitä, että tämä niin kuin massojen niin kuin, toiminta on enemmän niin kuin sillä lailla, että keskimäärin ihmiset haluaa toimia oikein. Ja jos me tehdään se riittävän helpoksi ja osataan neuvoa niitä oikein, niin se käytännössä johtaa verovajeen pienenemiseen. Jos me ajatellaan niin kuin verotarkastustoimintaa, niin sehän on pahuksen epätehokasta. Se on tosi kallista, kun asiantuntijat rupeaa katsoa yrityksen kirjanpitoa läpi ja siitä yrittää selvittää, että onko kaikki se maksettu, mitä on pitänytkin maksaa. Eli itse asiassa siinä on just tämä ongelma, että verotarkastusprosessina on sellainen, että me hirveän pieneen joukkoon kokonaispopulaatiosta kohdistetaan niin kuin resurssimielessä isoja panostuksia. Ja toki sitä pitää tehdä. Meillä pitää aina olla se pelotevaikutus, mutta isot vaikutukset saadaan sillä, että me saadaan se iso massa toimimaan oikein. Ja se perustuu hirveän pitkälle siihen, että me tehdään hyviä palveluita, me tehdään maailma helppokäyttöiseksi ja hallitaan tietoa hyvin. Me pyöritään jatkuvasti tässä niin kuin verohallinnossa tiedon ympärillä, ja lähes kaikki, mitä me tehdään, liittyy IT:seen. Eli se sitten tulee tähän niin kuin sujuviin ja tehokkaisiin prosesseihin. Kaikki, mitä me tehdään, pyritään automatisoimaan, pyritään tehokkaaseen tiedon keräämiseen ja tehokkaaseen tiedon käsittelyyn, ja sitten me päästään päivän aiheeseen. Ja toki sitten mihin se nojaa on osaava ja motivoitunut henkilöstö. Eli meidänkin, meillä on sama tämmöinen niin kuin transformaatio tapahtumassa kuin lähes kaikkialla muuallakin. Meidän työ on yhä enemmän asiantuntijatyötä. Me yritetään niin kuin kissoja ja koirien kanssa etsiä esimerkiksi analyytikkoja tai muita tällaista niin kuin vaativaa tiedon käsittelyyn liittyviä niin kuin työrooleja. Ja yhä vähemmän ja vähemmän on sellaista niin kuin, sanotaanko perinteistä suorittavaa tarkastustyötä, mitä ehkä verohallinto on, varsinkin jos mennään vielä vähän yli 10 vuotta taaksepäin, niin mitä on tosi paljon tehty. Mutta tämä on niin tämä konteksti, mistä me katsotaan maailmaa. Okei. Sitten puhutaan paljon niin digitalisaation loikasta. Ja tässä meillä on niin kuin vähän tämmöinen, niin kuin, miten sanoisi, kyyninenkin lähestymistapa välillä tähän asiaan, koska tässä voisi nyt sanoa, että esimerkiksi meidän digitalisaatioloikka olisi nyt voinut sitten alkaa vaikka ollaan 1989, jolloin allekirjoittanut oli peruskoulussa 9. luokalla, ja silloinhan tietysti sitä on fiksuimmillaan ja näin päin pois. Vuonna 1989 oli tuloverotuksen kokonaisverouudistus, silloin tuli verokortti. Sitä ennen ei ollut koko tätä verokorttiasiaa olemassa. Ja siitä eteenpäin me ollaan niin onnellisesti kanneltu ympäriinsä näitä paperin palasia, missä lukee, että 20% ja anneltu niitä työnantajalle ja tällä tavalla tämmöisellä digitaalisella prosessilla sitten niin kuin hoidettu asioita eteenpäin. Eli ehkä tässä niin kuin taustalla niin kuin ja tämä on muuten ihan tosi juttu, tuo kuva tuossa on jono muistaakseni tammikuulta 1990, jolloin tosiaan sitten piti niinku tarkistella niitä veroprosentteja, ja silloin ei ollut verokortti verkossa palvelua ja muuta tällaista, joten sitten tultiin toimistolle ja ruvettiin selvittämään asiaa. Ja tietysti tätä niin kun, sit on lähdetty taklaa aika pitkällä tähtäimellä,
Ja ehkä tässä niinku, vähän se niinku viesti on myös sellaista, että meille tämä ei ole kyllä ollut mikään pikavoitto. Tämä on ollut todella pitkäjänteistä, niin kuin välillä systemaattista työtä eteenpäin, välillä myös vähän sellaista, että ollaan kokeiltu monenlaisia asioita, välillä isketty päämme aika kovaakin seinään, ja sitten opittu ja tehty seuraava parempi versio. Ja tälläkin hetkellä niin kuin on paljon sellaisia rakenteita, mitkä me tiedetään, että ei ole optimaalisia. Et edelleen me, niin kuin vaikka meitä pidetään, ja kai me ollaankin niin kuin digitalisaatiossa tavallaan aika pitkällä ja monessa asiassa aika kehittyneitä, niin myös niin kuin ollaan erittäin kipeän tietoisia siitä, että meillä on tosi paljon kehitettävää, ja tämä verokortti on oikeasti niin kuin hyvä esimerkki, koska sehän on oikeasti aivan idioottimaista, että me tänä päivänä vielä niin kuin kanniskellaan jotain paperilappuja, jos lukee se prosentti ympäriinsä. Ja jos me ajatellaan niin kuin tulevaisuutta, niin tässä on ehkä just nyt päästään niin kuin tämmöisiin niin kuin ajattelutapajuttuihin, mitä mä tänään haluan korostaa. Eli just jos me katsotaan sitä maailmaa 89 ja meillä on nyt se verokortti paperilla, niin sehän oli niin kuin luonteva seuraava askel, että tehdään tämmöinen verokortti verkossa palvelu ja pyritään niin kuin tekemään mahdolliseksi se, että sä pystyt kaiken sen, mitä sä tuolla konttorissa saat, ja nyt pystyt hoitamaan myös verkossa. Mutta tämähän ei ole niinku kauhean syvällinen digitalisaatioajatus. Tämähän on vaan se just tämä perinteinen, että muutetaan niinku paperiprosessi digitalisaatioprosessiksi. Ja sen takia ehkä niinku, tässäkin niinku nyt ollaan ajateltu, että tämmöinen asiointipalvelun tuottaminen oli se niinku hyödyllinen temppu. Auto paljon niinku, meidän asiakaspalveluja ja muuta, mutta kyllähän me on vehkeessä eroon. Eli kyllähän se digitalisaatioprosessi pitäisi kulkea sillä tavalla, että me jonkun rajapinnan kautta automaattisesti välitetään ennakkopidätysprosentti palkan maksajalle, jota me voidaan sitten niinku pitkin vuotta myöskin päivittää. Ja tavoitehan olisi niinku se, että henkilö, niin kuin palkansaajan, ei koskaan tarvitsisi nähdä sitä verokorttia. Hän voisi halutessaan käydä tarkistaa, että mikä se mun veroprosentti on, mutta että sehän voisi mennä niin kuin tällä tavalla, että jos se on suurin piirtein sama se sun ennuste tuloista kuin viime vuonna, niin se prosentti pysyy koko ajan ennollaan. Ja sitten kun me ollaan menossa kohti reaaliaikaista verotusta, niin esimerkiksi tulorekisterin kautta tullaan saamaan niin reaaliaikaisemmin tietoja siitä, että miten niin kuin palkka kehittyy. Niin sitten jos me niin kuin havaitaan, että esimerkiksi sä ootkin tienannut enemmän tänä vuonna kuin edellisenä vuonna, niin meiltähän voisi vaan tulla niin kuin tyyliin tekstiviesti, että hei, oot tienannut vähän enemmän, sopiiko, että pikkasen nostetaan sun ennakkopidätysprosenttiin, niin kukaan ei ole kenellekään mitään velkaa vuoden lopussa. Jos sopii, ei tarvitse tehdä mitään. Jos kuitenkin ei sovi, että sä tiedät jotain, mitä me ei tiedetä, että ei tule jatkuu loppuvuoden, niin sit sä voit mennä sinne verkkopalveluun ja itse sit järjestellä sitä asiaa. Mutta niin kuin jälleen kerran ajatus on se, että tavallisen ihmisen ei tarvitse suurin piirtein niin koskaan asioida. Se saisi sitten niin vuoden päätteeksi niin yhteenvedon ja toteisi, että todettaisiin ideaalisesti, että kukaan ei ole velkaa kenellekään mitään, ja sitten me niin jatkuvasti säädetään sitä veroprosenttia, jolloin tämä koko verokortti-ilmiö häipyy. Alright. Jos katsotaan vielä, että niinku miten, tässä ehkä niinku äskeisessä esimerkissä kuvastukin tämä, että miten me uskotaan, että tätä hommaa kannattaa ajatella. Että kyllä se lähtee tästä niinku ihmisistä, toiminnasta ja tarpeista. Kaikki menee pieleen, jos meidän palvelut ja ajattelu ei niinku mätsää siihen, että mitä ihmiset oikeasti tarvitsee. Jopa lainsäädäntö on niinku osittain voimaton, jos niinku lainsäädäntö ja sitten niinku tämä ihmisten toiminta ja tarpeet on ristiriidassa. Ajatelkaa vaikka kieltolakia tai muuta, kyllä tässä löytyy historiasta esimerkkejä ja paljon niinku muitakin. Eli toki niinku lainsäädäntö on tärkeä, mutta kyllä se kaikista tärkein juttu on lopulta se, että me ymmärretään, että miten nuo ihmiset toimii. Ja meillä on niinku kipeitä esimerkkejä tästä. Onneksi on myös paljon esimerkkejä, missä me ollaan niinku ikään kuin peruutettu siinä vaiheessa, kun palvelu on rakennettu jo aika pitkälle, kun jostain käytettävyystestistä tai käyttäjätutkimuksesta on niin käynyt selville, että tämä on ihan kiva palvelu, mutta ei oikeasti kukaan tule käyttää tätä tai osaa käyttää tätä tai muuta. Eli meillä voi tosi usein saattaa käydä silleen, että meillä on niin paperilla tosi hieno toimintamalli, josta olisi niin vielä jopa ehkä verohallinnolle tai valtiollekin tosi paljon hyötyä. Mutta se hyöty jää toteutumatta, jos ihmiset ei käytännössä omaksu uutta palvelua tai uutta toimintamallia omaa elämäänsä.
toisena sitten tietysti kun julkisella sektorilla toimitaan, niin on toi lainsäädäntö. Tässä on paljon semmoisia asioita tapahtunut viime aikoina. Ehkä mun oma lempiesimerkki on tämä kansainvälinen tietojen vaihto, joka on viimeisen muutaman vuoden aikana mennyt ihan globaalilla tasolla, ihan OECD-tasolla eteenpäin enemmän kuin varmaan viimeisen 20-30 vuoden aikana. Ja se kaikki on perustunut siihen, että on syntynyt poliittinen tahtotila ja sitä tukeva lainsäädäntö siitä, että valtiot haluaa jakaa tietoa toisilleen. Me halutaan niin kuin estää semmoisia asioita, niin kuin veronkiertoa ja tällaista. Ja teknologia on ollut olemassa kymmeniä vuosia. Nyt me on vaan päätetty käyttää sitä. Eli se ei ole missään vaiheessa ollut niin kuin tekninen haaste, eikä ehkä tietotasonkaan haaste, vaan ihan puhtaasti siitä, että on ollut niin kuin poliittinen tahtotila ja lainsäädäntö, joka tukee sitä. Sitten kun nämä asiat alkaa olla kasassa, niin sitten me voidaan alkaa keskustelemaan siitä, että mitä se tieto on ja mitä me sillä tehdään. Ja jos vaikka puhutaan siitä kansainvälisestä tietojenvaihdosta, niin nämä ei ole itse asiassa ollenkaan triviaaleja kysymyksiä. Eli kyllä meidän täytyy sitten niinku aika tarkkaan katsoa se, että mitä tietoa me sitten jaetaan, millä tavalla, minkäkin tahojen kanssa. Ja sitten toisaalta meille itsellemme on itse asiassa niinku aika vaikea kysymys, että mitä me sillä tiedolla sitten tehdään. Eli miten me otetaan osaksi meidän systemaattisia automatisoituja prosesseja, esimerkiksi tieto siitä, kun me tullaan saamaan vaikka niin kuin eri maista, jos vaikka jollain suomalaisella Luxemburgissa pankkitili, niin me tullaan automaattisesti saamaan se tieto. Nyt kysymys on vaan sitten se, että mitä me sillä tiedolla tehdään. Katsotaan kohta noita kansainvälisen tietojenvaihdon esimerkkejä vielä pikkasen lisää, mutta ehkä sitten on niin kuin viimeinen taso tuossa on sitten, että meillä on niin kuin kaikkea big dataa ja internet of things ja hirveä määrä erilaista teknologiaa. Ja sehän pohjimmiltaan vaan tarkoittaa sitä, että kyllä keinot löytyy. Kun me tiedetään, mitä me halutaan, meillä on lainsäädäntö, joka tukee sitä, meillä on ymmärrys siitä, mitä tietoa jossakin on, mitä me voidaan sillä tehdä, miten me voidaan sen käyttää, niin me aina löydetään tapa saada se tieto itsellemme tai käsitellä sitä tietoa ja näin päin pois. Toihan vaan niin kuin, tarkoittaa jotakin sellaista, että meidän työkalupakki on päivältä parempi. Eli sen takia niin kuin, ehdottomasti kun lähdetään kehitystä viemään eteenpäin, niin toi on niin kuin se viimeinen kohta, mikä sitten niin kuin laitetaan paikalleen, sitten kun tämä niin kuin, koko ympäröivä konteksti on selvillä. Otetaan esimerkki, miten veroilmoitus syntyy. Eli se juttu, mikä te joko keväänä, itse asiassa just näihin aikoihin, voitte käydä tarkistamassa oman henkilökohtaisen niin kuin veroilmoituksenne veroilmoitusverkossa palvelussa ja tehdä siihen tarvittavat korjaukset ja näin päin pois. Se prosessi, mikä siellä taustalla on itse asiassa aivan järjettömän iso numeronmurskauskone. Eli mehän saadaan, meidän verotus on rakennettu sillä tavalla, että yritykset ja yhteisöt ja erilaiset niin kuin just varsinkin pankit ja tämän tyyppiset niin kuin paljon tietoa käsittelevät tahot, niin kaikki ne raportoi meille. Ne on niin sanottuja niin kuin sivullisilmoittajia. Me saadaan hurja määrä tietoa. Esimerkiksi joka ikinen osakekauppa, mitä niin kuin suomalaiset on kotimaisten arvopaperivälittäjien kautta tehnyt, tulee meille. Erilaisia niin kuin tilitapahtumatietoa, kaikkea tämän tyyppistä. Ja kaikki se me prosessoidaan ja sen pohjalta rupsutetaan valmiiksi jokaiselle se henkilökohtainen veroehdotus. Ja se on se kova juttu. Se verkkopalvelu siinä niin veroilmoitusverkossa, mikä niin kuin näkyy ulospäin, on kirsikka todella ison ja monikerroksisen kakun päällä. Ja se on se taustalla pyörivä prosessi, joka tekee sen kaiken mahdolliseksi. Se on todella niin kuin hämmentävän monimutkainen ja tehokas se taustalla oleva numeromurskautus. Se on niin kuin se verohallinnon ydinjuttu. Ja tosiaan sen pohjalta lähetetään niin kuin 5 miljoonaa esitäytettyä veroilmoitusta kansalaisille, ja sitten tietysti niistä tulee suurin piirtein 1/3 takaisin. Ja tässä on niin kuin hyvä niin kuin esimerkki taas siitä, että kun paljon puhutaan, että niin kuin verohallinto on edistynyt niin kuin, ehkä just tällä alueella aika hyvin. Voi sanoa, että niin kuin henkilöverotus alkaa olla aika hyvässä tuloksessa. Niin kuin tavalliselle palkansaajalle se on suht helppoa se niin kuin vuosittaisen veroilmoituksen tekeminen. Mutta siitä huolimatta itse asiassa vaan noin 50% näistä korjauksista, mitä me saadaan, eli palautuksista esitäytettyyn veroilmoitukseen, niin vaan puolet tulee verkossa. Me saadaan edelleen ihan tajuttomasti paperilla tavaraa sisään. Ja
voitte uskoa, että me ponnistellaan aika paljon niin kuin markkinoinnin ja muun kautta, että me saataisiin tuota prosenttia nousemaan, koska tuo paperin käsittely, se kaikki digitoidaan, muutetaan niin kuin paperista sähköiseen muotoon ja syötetään erilaisille automaattiprosesseille, niin se on ihan järjettömän iso operaatio. Mutta näin se vaan menee, eli sit kuitenkin lopulta niin kun me puhutaan koko meidän kansasta, koko populaatiosta, niin tämmöisten asioiden niin käyttöönottotahti voi olla yllättävän hidas. Vaikka periaatteessa hienot palvelut on olemassa, niin siinä menee pitkä aikaa ennen kuin kaikki saa ne käyttöön. Ja tämä on niin kuin myös sellainen asia, mikä on erittäin hyvä pitää mielessä, kun tämän tyyppisiä palveluita rakentelee. Et siinä saattaa tosiaan olla aika iso työ, että saadaan sitten ihmiset käyttää. Toinen esimerkki, mä puhuin äskenkin tuosta kansainvälisestä tietojen vaihdosta, ja tässä on myös erittäin iso muutos tapahtunut. Perinteisesti, varsinkin kun katsotaan vähän pidemmälle historiaa, niin tämä on ollut ihan tämmöistä niin virka-apupyyntöjen kautta tehtävää työtä. Käytännössä on mennyt aina silleen, että meillä on pitänyt suurin piirtein olla verotarkastus päällä. Ja sitten on havaittu jotakin vaikka kansainvälisiä yhteyksiä ja sitten ruvettu kyselemään jostain ulkomailta erilaisten virka-apupyyntöjen kautta sitten asioita. Ja tämä on muuttumassa samalla tavalla kuin meidän niin kuin omien rajojen sisällä, niin myös kansainvälisesti nyt yhä enemmän alkaa tulee automaattisesti dataa ja se yhdistetään meidän automatisoituun valvontaan. Meillä on itse asiassa jo aika merkittäviäkin, ehkä tärkein on tuo niin kuin EU-tason niin kuin arvonlisäverotietojen vaihtoon niin kuin kehitetyt järjestelmät. Eli tällä hetkelläkin, niin kuin jos teet kauppaa rajojen yli, niin ihan transaktiotasolla tieto siirtyy EU-maiden välillä. Ja itse asiassa on EU-maita, jotka tekee tätä samaa jo rajojen itse asiassa yllättäviäkin EU-maita. Tuolla Itä-Euroopassa tapahtuu paljon kehitystä. Esimerkiksi Romanialla on jo sellainen järjestelmä, että kaikki tietyn rajan ylittävät transaktiot yritysten välillä, eli myös kaupat, niin kirjataan. Ja verohallinto näkee ne kaikki, mikä käytännössä tarkoittaa, että heillä on semmoinen niin kuin verkosto- ja analyysityökalu siellä, mistä he näkee yritysjoukkojen tämmöiset niin kuin alihankintaketjut suoraan. Ja myöskin sellaiset, se on itse asiassa se koko järjestelmä on luotu siellä tapahtuu paljon esimerkiksi niin kuin Unkarin ja Romanian välistä kauppaa, jossa on ollut aika paljon, siellä on ehkä sanotaanko tämmöinen yleinen veromyönteisyys hieman alhaisempi kuin meillä, niin siellä on ollut aika paljon kaikennäköistä huijausta sitten, ja aika paljon just nimenomaan näillä alihankintaketjuilla on pyritty peittelemään niin kuin sitten erilaisia vähän vähemmän päivänvaloa kestäviä kaupankäyntitapoja. Ja niillä on tosiaan ihan järjestelmä, jolla niin kuin suoraan näkee firmatasolla, että kuka myy kenellekin mitä. He on itse asiassa ehdottanut, että sama järjestelmä tehtäisiin EU-tasolla. Voi olla, että se kestää muutaman vuoden, mutta saattaa ihan hyvin jossain vaiheessa olla todellisuutta. Okei. Tosiaan tällä hetkellä sitten rakennetaan myös aika paljon ihan näitä, niin kuin voisiko sanoa, perustietojen tämmöisiä jako niin kuin menetelmiä. Eli esimerkiksi jos tilitietojen jako, tilitiedot vietään nyt siis kaikkiin finanssilaitoksiin. Eli nyt jos niin kuin Poolijalla on piilotettua, jos jollakulla Poolijalla on piilotettua omaisuutta vaikka Luxemburgissa tai jossain muualla, niin sitä kannattaa pikkuhiljaa alkaa tuomaan päivänvaloon, koska se tietojenvaihto alkaa tänä vuonna. Eli me saadaan oikeasti, niin kuin se menee sillä tavalla, että jokaisella maalla, tai jokainen maa kerää omilta finanssilaitoksiltaan tiedot henkilö- ja yritystason niin kuin varallisuustiedoista, ja ne jaetaan ihan kylmästi. Eli luksemburilaiset lähettää suomalaisilta tilinomistajilta tiedot Suomeen, ja vastaavasti me lähetetään muihin maihin tiedot ulkomaalaisista, joilla on omaisuutta Suomessa. Siellä on sitten muuta samanlaista asiaa niin kuin yrityspuolella. Meillä on ennakkopäätösten jako, eli varsinkin kansainvälistä toimintaa harjoittavat yritykset on pyrkinyt käyttämään paljon hyväkseen sitä, että ne hakee jostain niin kuin Irlannista jonkun sanotaanko heille edullisen ennakkoratkaisun verotusasioissa. Ja tämä on ollut iso ongelma, koska muut maat ei ole tiennyt, mitä toiset maat on tehnyt näissä ennakkoratkaisuissaan. Niin nämä tullaan nyt sitten kanssa jakamaan, joten niin kuin
ehkäisee tällaista niin kuin sanotaan epätervettä verokilpailua maiden välillä. Ja sitten myös tulee tämä yritysten maakohtainen tulosraportointi. Eli yrityksethän, kansainväliset yritykset pelaa paljon tällä, että ne miettii, että mihin maahan ne siirtää niitä voittoja. Ja jatkossa tullaan vaatimaan, että me niin kuin tiedetään se, että kuinka paljon rahaa esimerkiksi Google tai joku tekee Suomessa, kuinka paljon jossain muualla, joka tekee käytännössä sitten just sen ikään kuin kansainvälisen vero-optimoinnin, niin kuin, jos ei nyt mahdottomaksi, niin ainakin huomattavasti hankalammaksi. Sitten siellä on paljon niin kuin lisää tavaraa putkessa, että on niin kuin EU-tasosta tunnistetta, eli pohjimmiltaan, että meillä olisi niin kuin, tiedetään, että sama henkilö, kun meillähän niin kuin tämä ongelma on se, että meillä on esimerkiksi Suomessa HETU, ja jossain Portugalissa se on joku ihan toinen järjestelmä, niin pyritään luomaan yhteiset tunnisteet, jotta sama henkilö on sama henkilö, riippumatta siitä, missä maassa tai millä kansalaisuudella hän on. Ja on puhuttu erilaisista jaetuista rekistereistä, esimerkiksi jaetuista verovelkarekistereistä, ja mainitsinkin tuossa jo sen jaetun transaktiodata- ja alihankintaverkostot. Nämä on kaikki niin kuin suunnitelmia. Nyt on tietysti mielenkiintoista tämän hetken niin kuin poliittisessa ympäristössä nähdä, että miten nämä asiat edistyy, koska tässä on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin nähtävissä jonkunnäköistä vastatuulta tällaisen niin kuin globaalin integraation edistymisessä Trumpin ja Brexitin ja muiden näiden myötä. Mutta ainakaan toistaiseksi me ei ole niin kuin nähty, että tämä suuntaus olisi heikentämässä. Mitään näitä suunnitelmia ei ole laitettu jäihin. Mutta kiinnostava nähdä, tuleeko tämä muuttuu. Mutta sillä tavalla itse tietysti toivon, että tämä jatkuisi, koska jos me ajatellaan, tai jos meidän niin kuin tavoite on jotakin sellaista, että olisi kiva, että maailmasta tulisi parempi ja oikeudenmukaisempi paikka, niin tämä on oikeastaan välttämätöntä, tämä kansainvälisen tason yhteistyö, koska ei kaikki, niin kuin puhutaan me sitten globaalista yrityksistä tai kansainvälisestä järjestäytyneestä rikollisuudesta, niin kaikki toiminta joka tapauksessa rajojen ylittävää. Ja ei me pystytä niin kuin viranomaisina käytännössä enää toimia tällä omalla pikkutontillamme. Kyllä sillä tavalla niin kuin itse uskon, että tavalla tai toisella kehittyy kyllä tähän suuntaan. Että voisi olla, että jos tulee jotain poliittisia takaiskuja, niin sitten se voi olla, että sitä jarrutellaan vähän aikaa, mutta sitten taas hetken kuluttua todetaan, että jatketaan. Näitä tahtoo mennä. Mutta jännä nähdä. Okei. Jos katsotaan sitten vielä ihan muutama sana tulevaisuudesta, eli tämmöisiä asioita, mitä sitten me ollaan verohallintona nyt seuraavaksi ajamassa eteenpäin. Kuten sanoin tosiaan aikaisemmin, että niin meillä ehkä tilanne on se, että niin henkilöverotus alkaa olemaan ihan ok jamassa, varsinkin niin peruspalkansaajille. Yritysverotus on sitten vähän toinen tarina. Tällä hetkellä niin yrityksille on kohtuuttoman iso hallinnollinen taakka verotuksesta. Ja ennen kaikkea sen takia, että tässä kohtaa me ei ole niin tehty ihan parasta mahdollista työtä siinä, että me ei ole mahdollistettu automatisointia. Eli jos ajatellaan ihan niin taloushallinnon tällaista manuaalista tai taloushallinnon pyörittämistä, niin siihen liittyy vielä tänä päivänä aivan liikaa tällaista sanotaanko manuaalista tai puoliautomaattista tekemistä, jossa joku ihmisen tarvitsee tehdä niin kuin vaikka jotain tällaista, että se jostain kirjanpito-ohjelmasta ottaa ulos jonkun tiedoston ja käy käsin lataamassa sen vaikka meidän johonkin verkkopalveluun ja näin päin pois. Ja tässä niin kuin, tämä on niin kuin hyvä esimerkki sellaisesta asiasta, missä me ollaan itse niin kuin lainsäädännöllä ja lainsäädännön tulkinnalla aiheutettu aika paljon haittaa tämän yhteiskunnan toiminnalle. Eli meillä on tässäkin niin kuin taustalla ei ole niinkään tekniikka, vaan tämmöinen niin kuin ajattelu säätelystä. Meillä on pitkään ollut verohallinnossa semmoinen ajatus, että kun meille joku jotain ilmoittaa, niin meidän täytyy tunnistaa se henkilö, joka tämän ilmoituksen antaa. Eli yritysmaailmassa se käytännössä tarkoittaa sitä, että meillä on joku yritys ja sitä yritystä edustaa joku tilitoimisto ja sillä tilitoimistossa on joku työntekijä. Ja sillä työntekijällä pitää olla joku valtuus ja joku rooli, jonka pohjalta se saa antaa tämän ketjun alussa olevan yrityksen ilmoituksen meille. Ja tämä on vähän turhan monimutkainen juttu. Ja erityisesti nykyisessä maailmassa, missä tavoitetila olisi se, että järjestelmästä tieto valuu suoraan meidän järjestelmään, niin tämähän on ihan absurdi ajatus.
eihän se ole enää mikään niin kuin, eihän kukaan yksittäinen tilitoimiston virkailija voi olla vastuussa millään tavalla siitä, että heidän joku niin kuin oma automatisoitu järjestelmä juttelee meidän automatisoidun järjestelmän kanssa. Eli tässä nyt niin kuin on itse asiassa just tehty, on vuodenvaihteessa julkaistu Verohallinnon uusi määräys sähköisestä asioinnista, jossa me niin kuin, tätä asiaa on lähdetty vetää uusiksi ja ollaan tuomassa niin kuin näiden vanhojen toimintamallien rinnalle uutta toimintamallia, joka perustuu nimenomaan niin kuin, tämän tunnistuksen ja valtuutamisen uudelleenajatteluun, ja jossa ajatuksena just mahdollistaa järjestelmien suora vuorovaikutus ja sitä kautta niin kuin tiedon valuminen ilman, että siinä on ihmiset välissä. Sitten toinen iso juttu on niin kuin verotuksen ekosysteemi, eli me on myös niin kuin paljon ajateltu sitä, että miksi me ei tehtäisi helpommaksi niin kuin ihan yksityisille toimijoille palveluiden tuottaminen, joiden osana verotus syntyy. Eli esimerkiksi pankithan haluaisi hirveästi tehdä tämmöisiä palveluita, missä yrittäminen tehdään helpommaksi. Pankit voisi tarjota kaikki palvelut, mitä yrittäjä tarvitsee itselleen, ja sen palvelun sivutuotteena syntyy myös sitten rajapintojen kautta automaattisesti veroilmoitukset ja muut tällaiset meille. Tämä kaikki tähän samaan juttuun, eli meidän pitää saada toimivat yhteydet ja toimivat automaattinen tietojenvaihto siitä näiden niin kuin kolmansien osapuolien kanssa. Ja tässä tietysti tehdään sitten yhteistyötä niin globaalien kuin lokaalien alustojen kanssa, koska tämä tilanne on ihan sama jonkun vaikka Airbnbin tai Uberin kanssa. Eli siellä on paljon tapahtumia, joista niin kuin, me halutaan tietoa, ja jossa järkevin tapa toimii on se, että me rakennetaan heille joku helppokäyttöinen rajapinta, mihin he pystyvät integroitumaan. Et esimerkiksi Ruotsin verohallinto on jo tehnyt tämmöisen rajapinnan Uberin kanssa. Ehkä sitten tämmöinen vähän pidemmän tähtäinen haaste on, niin tämmöinen, puhutaan niin veropohjan turvaamisesta. Eli kun me alkaa tulee virtuaalivaluuttoja ja kaikenlaista toimintaa, niin kuin voisi sanoa perinteisten rakenteiden ulkopuolella, suomalaisten pankkien ja rajajärjestelmien ulkopuolella, niin se tietysti uhkaa yhteiskunnan toimeentuloa. Ja totta kai meidän täytyisi niin kuin ajatella se, että miten me voidaan niin kuin turvata toiminta semmoisessakin maailmassa. Ja samaan aikaan sitten meillä niin saattaa, esimerkiksi kun tarve omistaa asioita suoraan vähenee, tarkoittaa käytännössä niin verotuksen kannalta esimerkiksi sitä, että kiinteistöveron tuoto saattaa vähetä huomattavasti, kun ihmiset ei enää halua omistaa asuntoja. Eli ei tule asuntokauppoja, ei tule luovutusvoittoja ja näin päin pois. Ja täällä on kaikki niin kuin suora yhteys valtion toiminnan rahoittamiseen. No hyvä puoli on se, että kaikki mitä me tehdään digitaalisesti, niin sehän tuottaa valtavasti uutta tietoa, ja se tieto on aina jossain olemassa. Kysymys on vaan sitten, että miten me se saadaan ja minkälaisia rakenteita me sen tiedon ympärille tehdään. Ja kyllä tässä varmaan niin kuin jonkinnäköisiä uusia veroja on sitten tulossa. Että esimerkiksi Bill Gates on puhunut tästä robottiverosta, että jos meidän työnteko muuttuu automatisoidummaksi ja robotit rupeaa tekemään niitä töitä, mitä ihmiset tehdään, niin pitäisikö robottejakin verottaa? Tai sitten tietysti on ehkä muunkinlaisia esimerkkejä, vaikka yksi meidän lempiesimerkki on tietysti tämä niin kuin Coloradossa hetki sitten käyttöön otettu kannabisvero, eli kyllä tässä niin kuin monenlaisia mahdollisuuksia on, mutta niin kuin tuossa kuvakin sanoo, niin tarkkaan ei tiedä mitä tulee, mutta mikään muu ei ole varmaa kuin kuolema ja verot, eli kyllä me varmaan jotain verotetaan tulevaisuudessa. Jos vielä summaa tämmöiset niin kuin isot linjat tai punaiset langat, minkä ympärillä mä tässä pyörin, niin kun lähdetään miettimään digitalisaatiota, niin kaikista oleellisinta on ajatella se toiminta uudestaan jotenkin toisella tavalla. Ei pelkästään niin kuin oteta nykyistä prosessia ja muuteta sitä sähköiseksi, vaan funtsitaan kokonaan uudestaan se toiminta jonkun asian ympärillä. Sitten viranomaisen kannattaa ajatella tosi paljon ulkopuolisen, sanotaan sitten asiakkaaksi tai mikä se termi onkaan, niin tosi paljon jonkun toisen näkökulmasta. Me hirveän helposti jäädään pelaamaan vaan sillä omalla kentällämme ja optimoidaan jotenkin niin kuin omaa sisäistä prosessiimme, kun sitten muutokset varsinkin yhteiskunnalle tulee yleensä sitä kautta, että pitää niin kuin tajuta se, että tavallaan niin kuin vaikka yrittäjä, niin eihän sitä niin kuin kiinnosta. Miksi sen pitäisi olla kiinnostunut veroasioiden hoitamisesta? Sehän on niin kuin pakollinen paha, mikä pitää vaan saada jotenkin tehtyä niin helposti kuin mahdollista. Tai sama juttu ihan henkilöasiakkaille. Kyllä se teesi voi olla se, että olet onnellisempi, mitä harvemmin joudut verohallinnon kanssa tekemisiin. Se on ihan niin kuin
ihan tämmöinen niin kuin samanlaista ajatusta voi käyttää muuallakin. Ja ehkä vielä sitten tämä viimeinen, että kyllä niin kuin keinot löytyy tänä päivänä. Kaikki tarvittava teknologia on olemassa. Hankaluus on päättää niin kuin mitä tehdään ja mitä halutaan ja onko se niin kuin vaivan arvosta. Voisin ehkä ihan pikaisesti niin kuin yhden esimerkin vielä niin kuin kertoa tästä, kuinka niin kuin tavallaan tämä on niin kuin tietohallinnon harrastajille niin kuin erittäin selvästi näkyy tämä, että varsinkin silloin, kun meillä on joku niin kuin projekti käynnissä ja tavallaan kaikki ajatus ja energia menee sen projektioptimoimiseen ja siihen, että ollaan nyt budjetissa ja aikataulussa ja muuta, niin semmoinen isompi kuva saattaa unohtua ihan täysin, että just tuossa muutama vuosi sitten me tehtiin tämmöistä niin kuin arvonlisävero-erityisjärjestelmää, jolla tietyt erikoisalat raportoi tiettyjä arvonlisäverotapahtumia EU-tasoisesti. Ja se oli oikein tämmöinen niin kuin meidän niin kuin tietohallinnossa tämmöinen, voisiko sanoa, häpeäpaaluun vedetty projekti, koska se meni tosi reilusti budjetin yli. Se oli paljon monimutkaisemmin kuin alun perin ajateltiin. Tuli maksaa muutama miljoona se homma. Ja tavallaan sen projektin jälkeen kaikilla oli niin semmoinen mieli, että tämmöisiä ei sitten muuten tehdä enää koskaan. Tämä oli niin tosi huono. Sitten mä kyselin pari vuotta sen projektin päättymisen jälkeen toiminnalta, että oliko siitä niin ikinä mitään iloa, että oletko ne saatu siitä ikinä mitään. No sitten se toiminnan kaveri katsoi semmoista, että no joo, että on siitä tullut tuommoinen vähän vajaa 100 miljoonaa valtion kassaan rahaa. Okei, maksako se niin 1 vai 2 miljoonaa, niin ei enää ehkä siinä vaiheessa tuntunutkaan ihan niin tärkeältä. No ongelma on tietysti se, että sä et ikinä sen projektin aikana tiedä, että miten se tulee käymään. Ja totta kai projektien budjettien pitämistä ja tämmöiset on tärkeitä asioita. Kyllä niin kuin hyvä projektihallinta on tärkeä, mutta siinä niin kuin hyvin jotenkin konkretisoitu se, että tavallaan optimoitiin siitä isossa kuvassa ihan väärää asiaa, kun mietittiin sitten sen projektin aikana sitä tavallaan, että onko tämä niinku täydellinen epäonnistuminen tämä koko juttu. Okei, kiitos Saku. Yes. Tulee täällä aikataulut päälle nyt, niin päästetäänkö? Joo, anteeksi, mä taisin vähän vielä enemmän aikaa, kun olin varattu. Ei mitään. Hyvä, kiitoksia Saku myöskin omasta puolestani ja olen Marjamäen Janne, jota taas puheenjohtajuuden. Nyt ei ole aikaa tässä vaiheessa tämmöisen yhteiseen keskusteluun, mutta tässä syntyy varmasti keskustelua. Eli täältä tämmöinen kollektiivinen kiitos sinne Oulun suuntaan. Hyvä. Joo, omasta puolestani kaikille hyvää aamupäivää, Marjamäen Janne, ja tästä eteenpäin on tämän seminaarin puheenjohtajana ja fasilitaattorina. Käydään ihan lyhyesti läpi. Täällä on osa, ketkä on ollut viime kerralla, mutta on myöskin paljon, ketkä ei ollut viime kerralla. Meillä on 6 ryhmää täällä paikan päällä ja 3 lynkryhmää. Lynkryhmät on fasilitoituja, eli siellä on puheenjohtajat ja fasilitaattorit paikan päällä, ja tässä sitten me toimitaan niin perinteisesti työpajatyyppisesti pöytäseurueittain. Ensimmäinen syy, että tässä ryhmässä on 6 henkilöä, niin voisiko 1 henkilö siirtyä tuohon pöytään, missä on vain 3. Siis löytyykö vapaaehtoista tästä pöydästä? Sieltä löytyy, hienoa. Jos mennään, löytäisi tuonne työpajan kulku sinne, saataisiin katsoa ihan lyhyesti läpi. Tehdään 2 tavalla, tosiaan siellä lympäässä, niin tämä on fasilitoitua, lähdetään käymään keskustelussa fasilitaattorin johdolla. Täällä paikan päällä, niin valitkaa sitten pöytäseurueesta, ei ehkä niinkään puheenjohtaja, mutta joku ketä vähän pyörittää keskustelua, ja joku ketä kirjaa myöskin asioita ylös. Ja toivomuksena on, niin kuin tuossa alussa kerrottiin, niin kirjatkaa sinne reaalin työkirjan pohjiin suorana sitten. Eli sen ryhmän keskustelun tuotos, niin vietään sinne reaaliin. 1 henkilö vie sen sinne reaaliin sen keskustelun aikana. Ne löytyy sieltä reaalin työympäristöstä. Ja ihan teknisesti, jos lähdetään tätä keskustelua miettimään, mulla on tässä vähän oikaistu suhteessa viime kertaa. Viimeksi oli semmoista henkilökohtaista pohdiskelua ja sen jälkeen lähdettiin käymään sitten keskustelua yhdessä. Niin tehdään niin, että otetaan saman tien tähän semmoinen pieni paripohdinta. Mitä ajatuksia syntyi? Kuultiin tuossa Sakun alustus, tietenkin suhteessa myöskin näihin kysymyksiin. Sen jälkeen semmoinen pyöreän pöydän kierros ja sitten vedetään vielä muutamia nostoja. Me ei niitä ihan kaikista pöydistä ottamaan niitä kommentteja, koska meillä on 9 ryhmää tässä. Otetaan suurin piirtein puolet täältä paikan päältä ja puolet sitten tuolta lynkin päästä. Ja sitten toinen keskustelukierros on vähän toisesta ryhmästä niitä kommentteja. Eli nyt semmoinen paripohdiskelu, sitten pyörän pöydän keskustelu, vähän niin kuin konstituuksen etsiminen, ja sen jälkeen muutamia nostoja. Siinä vaiheessa, kun nostot on löydetty, niin viekää siinä vaiheessa sinne reaalipohjaan sitten omat ajatuksenne.
Ja se, mitä lähdetään nyt sitten keskustelemaan, varmaan tulee yleiskeskustelu tuosta alustuksesta, niin itseen tuli valtava määrä ajatuksia, mitä se tarkoittaa oman toiminnan kannalta, mitä se tarkoittaa ylipäätään julkisten palveluiden kehittämisen kannalta. Siitä varmaan löytyy niin hyvä pohdiskelu. Mutta se ensimmäinen varsinainen kysymys on, että syntyykö tietoa, jota sinä tarvitset työssäsi, tai jota organisaatiossa tarvitsee asiakkaita palvelakseen myös muissa yhteyksissä. Eli tässä lähtökohtana on puolijulkisia tietolähteitä, miten tietoa hyödynnetään. Tarviiko organisaatio lähteä itse keräämään tietoa, onko tieto saatavilla jostakin muualla? Esimerkkinä tässä kansainvälinen tiedonvaihto, joka tuottaa heidän hyvin merkittävää hyötyä. Onko meillä jotakin tietoa, mitä me voitaisiin välittää muille? Ja toista päin taas, mitä tietoa me voitaisiin tarvita muilta. Eli tässä on myös ihan keskeinen kysymys on se, että onko meillä ymmärrys siitä omasta tietotarpeista. Ja tietenkin kaikki tähtää loppujen lopuksi siihen, että tietoa päätöksenteon tuloksia, joita me voidaan kehittää meidän palveluita. Toinen kysymys, mitä tietoa tarvitsemme, jotta voisimme tehdä asian X, siis yleisesti ottaen asian X, ja mitä parannuksia voisit tehdä omassa työssäsi, oman organisaationsi tuottamassa palvelussa, jos tieto olisi käytettävissä. Ja tässä ajatusketju menee niin, että pelkkä informaatio, niin kuin kuultiin, se ei riitä, vaan miten me pystytään muuttamaan informaatio tiedoksi, sitä kautta ymmärryksi, sitä kautta hyödyksi. Eli minkälainen prosessi tai ketju pitää olla, että me pystytään sitä hyödyntämään. Ja tuossa kun kuuntelin Sakun alustusta, niin tuli aika paljon kysymys niin johtamisesta ja kulttuurin muutoksesta, joka on niin varmaan aika keskiössä siinä. Teknologia mahdollistaa monia asioita. Nämä on molemmat aika laajoja kysymyksiä, ne voi lähestyä varmaan monesta suunnasta. Me uskotaan, että ne pääasialliset näkökulmat tulee teidän mielessä käymään keskustelua, niin se on varmaan niin oikea tapa lähestyä. Eli ensimmäinen tehtävä, pari keskustelua, sitten valitaan joku puheenjohtaja, joku sihteeri, kirjatkaa sinne reaalisesti, kun rupeaa löytymään ajatuksia. Mä ohjeistan täällä ajankäyttöä sitten tässä matkan varrella. Ei tarvitse kukaan olla kelvakalle, minä olen kelvakalle. Olkaa hyvä. Kiitoksia kaikille ryhmille. Tuossa kun kiertelin, niin osa oli ehkä enemmän kysymyksen päällä ja osa kävi laajempaa keskustelua, mutta aika helposti lähti laajenemaan se keskustelu. Nämä on sen tyyppisiä sekä asioita että kysymyksiä, että siitä löytyy varmaan monia ulottuvuuksia. Otetaan muutamia nostoja tässä ennen taukoa. Siirretään taukoon noin 5 minuuttia. Meillä on hyvä aika tuossa kuitenkin vielä, joskin juoda kahveja. Meillä on mikrofoni kiertää täältä. Lähdetään vaikka sieltä liikkeelle. Onko se ryhmä 5 vai mikä sitä on? Joo, kiitos. Meillä otettiin näihin kysymyksiin, että syntyykö tietoa, mitä tarvitsemme työssämme tai organisaatiomme tarvitsee asiakkaiden palvelukseen muissa yhteyksissä. Se syntyy jatkuvasti, syntyy useissa eri organisaatioissa. Sitä ei ole järkeä jokaisen meistä synnyttää erikseen, vaan on myös paljon järkevämpää käyttää yhteisesti tietoa, joka syntyy jossain muualla primaarilähteessä. Toki tässä on tiettyjä haasteita, jotka liittyy sekä teknisiin ratkaisuihin, sen tiedon muotoon, siihen tietotarpeisiin, mitä muilla organisaatioilla on, ja sitten myös lainsäädäntö, joka estää osittain tämän tiedon käyttämistä tällä hetkellä erilaisten tietosuojasyiden vuoksi. No, mitä sitten parannuksia voitaisiin tehdä, niin tietysti voidaan kehittää meidän omia järjestelmiä, voidaan kehittää tiedon käyttöä, voidaan tehdä enemmän yhteen toimivia järjestelmiä, enemmän yhdessä suunniteltuja ratkaisuja tai tiedon osalta niin, että se palvelisi mahdollisimman montaa tahoa jo lähtökohtaisesti. Sekä sitten erilaisia tuottavuussäästöihin liittyviä resurssien uudelleen järjestämiseen liittyviä asioita, jotka liittyy kyllä tähän hyvin läheisesti. Voitteko täydentää joku vielä? Olisiko tähän kysymyksen väliin, että onko teidän ryhmässä, oliko kokemuksia yhteiskehittämisestä, että tehdään niin oikeasti yhdessä töitä näiden asioiden eteen, eikä niiden kehittäminen tapahtuu 2 vipuvarressa, tai 3 tai 10? Kyllähän sitä käytännössä tehdään ihan niin varmaan joka paikassakin, mutta missä laajuudessa ja kuinka isoissa kokonaisuuksissa, kuinka pienissä kokonaisuuksissa, niin se kirjo on varmasti ja pysyykin aika kirjavana. Mutta ihan varmasti tehdään jo sen takia, että sä et pysty yksin toimimaan tässä maailmassa. Sä aina tarvitset naapurinkin sinne mukaan. Ja miksi sä yrittäisit sitten tehdä siihen turhan raja-aikoja? Johtamiskulttuuri tässä on ehkä se isompi kysymys sitten jatkossa. Kiitos, hyvä vastaus. Ja mä olen itse asiassa juuri tulemassa saman kysymykseen, että me ollaan yhä enemmän riippuvaisia toinen toisistamme.
erilaisesta tiedosta, mutta mikä on meidän kulttuuri ja johtamiskulttuuri, niin se on ehkä se teknologia koko olemaan tällä hetkellä. Siinä on enemmän rajapintoja kuin meidän kulttuurissa monessa asiassa. Erittäin hyvä. Hypätään vaikka sitten täällä paikan päällä, mennäänkö vaikka ryhmään 1, joka on muistaakseni joskus tässä. Täällä tulee mikrofoni myös. Ryhmä 1. Totesimme, että tiedon jalostaminen on merkittävää, että tieto syntyy usein sivutuotteina. Ja sitten pitäisi muistaa myös tekoälykoodauksen mahdollisuus, koska koodausresurssit on usein rajallisia. Ajattelu alhaalta ylöspäin, tämmöinen asiakaspalvelun näkökulma on olennainen, että tehokkuus tulee sitä kautta, että voidaan huomioida yksilön tarve. Niitä on erilaisia, että pitäisi pystyä näitä palveluita sitten mikrosäätämään ja lainsäädännön pitäisi tämä mahdollistaa. Nykyään puhutaan usein jo olemassa olevien toimivien tai toimimattomien prosessien pohjalta ja pitäisi ajatella aivan uusiksi. Ja ottaa huomioon myös, että ei ole aina oikea tapa, hyväksytään virheitä ja opitaan niistä. Sitten tärkeää on myös, miten markkinoidaan uudistuksia. Esimerkiksi digitalisaatio tarjoaa Suomelle mahdollisuuksia. Uudenmaan autotehdas saa sitä enemmän töitä, mitä enemmän sitä on automatisoitu. Sitten olennaista on myös se, että mistä se tehokkuus mitataan. Että mitataanko se organisaation resursseista, asiakasmääristä. Ja kuten tässä esityksessä on tullut jo ilmi, niin on vaikea ennustaa, mikä sitten tuottaa lopulta, minkälainen automatisointi. Että projekti ylitti budjetin, mutta maksoi moninkertaisesti itsensä takaisin. Sitten katse pitäisi kääntää pois omasta organisaatiosta, että hyviä malleja voi löytyä aivan muilta aloilta. Et asiakasta ei kiinnosta hoitako se pankin vai verottajan avulla. Tässä mitä sain keskustelusta ylös. Täydennyksiä. Ryhmä ei halua täydentää. Kiitoksia, erittäin hienoja ajatuksia. Nappasin tuohon heti ensimmäiseen kiinni. Tieto, tuo ei-aiottu positiivinen sivuvaikutus. Se on tosi kiinnostavaa. Aina kun me tehdään, niin syntyy tietoa, ymmärrystä ja informaatio monella tavalla. No se, mikä on sitten niin vahvasti esille, että jos me halutaan oikeasti edetä, meidän pitää ajatella toisella tavalla. Ja todennäköisesti tehdään niin toisesta näkökulmasta, ei pelkästään vähän eri tavalla, vaan toisesta näkökulmasta. Ja tuossa kun kuunneltiin verohallinnon esimerkki, niin tarkoittaa, että pitää ihan oikeasti lähteä asiakaslähtöisesti. Meillä on tosi vahvasti julkishallinnossa kuitenkin niin organisaatiolähtöinen ja asiantuntijalähtöinen kulttuuri. Ja jos nyt halutaan niin hyödyntää tietoa uudella tavalla, tehdä sitä helppokäyttöistä ja myöskin niin kehittää meidän prosesseja siihen suuntaan tuottavuutta, niin tässä ottaa varmaan jonkinnäköinen ei pelkkä digiloikkaa, vaan myöskin loikkaa asiakaslähtöisen ajattelun. Ja tätä ei yhtään helpota, jos ajattelee, että täällä on paikalla ihmisiä ministeriöistä, virastoista, kaupungeista, kunnista, niin miten me ymmärretään asiakkaan on se ensimmäinen kysymys. Kuka tai mikä on meidän asiakas? Ja mitä nämä käsitteet tarkoittaa. Hyvä. Mennään vaikka siellä sitten, onko se ryhmä 3 siellä reunassa? Otetaan vielä yksi täältä paikan päältä, että otetaan lynkistä. Täällä oli kirjattu tänne Jeety Realiin. Jaha, no niin. Eli meillä oli kuntapuolelta tässä ja valtiopuolelta sitten ryhmässä edustajia, mutta kyllä ja vähän erityyppisiä substansseja toki mitä tehdään. Mutta kyllä sinällään vastauksena tuohon ensimmäiseen kysymykseen kyllä voi sanoa, että kyllä. Eli tämmöistä tietoa kyllä syntyy sekä kansallisesti että kansainvälisesti, mitä voidaan hyödyntää. Ja esimerkkejäkin kyllä löydettiin ihan jokainen hyvin paljon. Ja sitten tuohon kakkoseen, että mitä tietoa, tai oikeastaan ehkä mentiin enemmän siihen, että miten me pystytään tietoa, mitä todellakin syntyy niin paremmin hyödyntämään, ja siihen kirjautiin tosissaan tiettyjä edellytyksiä, eli tähän käyttöyhteyteen liittyvää käsitystä tiedon merkityksestä tarvitaan, jotta voidaan sitä hyväksi käyttää, ja avoimet rajapinnat on todellakin myös sitten tässä tärkeää, että tieto ei ole siellä erityyppisissä umpisiiloissa, vaan myös sitten käytettävissä.
Tuossa niin kuin sanoin, niin paljon löydettiin kyllä ihan tämmöisiä esimerkkejä, että miten tätä tietoa pystyttäisiin toimintaa parantamaan, kun tieto on paremmin saatavilla. Tämä oli mikä vaan aika yleisesti tälle kerroin, koska tosissaan meillä oli nyt tästä kaupunkisuunnittelua ja sitten valvontaviranomaista ja asiakirjahallintoihmisiä, niin nämä keissit sitten oli niin kuin hyvin erityyppisiä jokaisella. Hyvä, kiitos ryhmä 3. Jos tätä ihan lyhyesti ennen kuin otetaan tuonne lymppäähän myöskin kommentti, niin yhdeltäkään ryhmältä ei ole tullut esille se, että tarvitsemme teknologiaa, vaan ehkä niin kuin yhteen sovittamista tietyissä asioissa, mutta aika paljon puhuttu tiedosta, prosesseista, ihmisistä ja johtamisesta. Hypätään sinne, vaikka Heidi, oletko sinä vaikka lympyryhmä, mikä? Eli ykkönen, Heidi-ryhmä ja Niina, ole hyvä. Kiitoksia. Terveisiä Iistä Pohjois-Suomesta. Me keskusteltiin oikeastaan näistä molemmista kysymyksistä vähän rinnan ja polvellen. Ja isosti me jäätiin miettimään tiedon siirtymistä ja sen keräämistä. Moni meistä nosti esille tietoturva-asian ja tiedon arkistointia, sitä tiedon määrää, nousi toive tiedon sujuvasta liikkumisesta ja siitä, että miten tietoa voitaisiin kerätä vain kerran. Ja oikeastaan myös isosti nousi esille se, että tiedetäänkö me, mitä kaikkea tietoa on tai voisi olla saatavilla. Että mistä sitä tietoa voisi lähteä hakemaan. Puhuttiin siinä yhteydessä sitten myös siitä, että miten sitä tietoa voisi jakaa eri tahojen kesken. Ja sitten ihan siinä lopussa me puhuttiin vielä myös siitä, millaista on se tiedon elinkaaren hallinta. Kaiken kaikkiaan me tultiin tulokseen, että meillä on varmaan enempi kysymyksiä tällä hetkellä vielä, entä kuin vastauksia. Kiitoksia lympyryhmä 1. Hyvä kysymys, on erinomainen. Se fokusoi keskustelua usein oikeaan suuntaan. Mutta pysytään suurin piirtein aikataulussa, niin otetaan sieltä nyt tässä hetkessä niin enemmän lympyryhmiä, otetaan sitten seuraavaksi lympyryhmät 2 ja 3 tuohon toiseen kysymykseen. Mä vielä palasin tähän ekan teeman lopuksi, se mitä verohallinnosta Saku tuossa alusti meille. Jos palautatte mieleen sen pyramidin, minkä hän kuvasi. Pyramidin ylhäällä oli teknologia, siis tuli tieto, sitten tuli lainsäädäntö, regulaatio ja sitten alhaalla on perusta ihmiset, toiminta ja tarpeet. Oma kokemus, jos mä puhun nyt vaikka 30 organisaation näkökulmasta, kenen on tehnyt töitä viimeisen 2 vuoden aikana, niin se keskustelu tällä hetkellä pyörii tosi vahvasti tiedon ympärillä. Et miten me voitaisiin tietoa paremmin niin hallita, miten me voitaisiin johtaa tiedon kautta. Yllättävän vähän keskustelua on niin asiakkaista ihmisistä tarpeista. Mä tein itsestäänselvyys, mutta mä näkisin, että me ollaan menossa sinne suuntaan pikkuhiljaa. Me ei puhuta niinkään teknologiasta, mutta tietokeskustelu on mun kokemuksen mukaan tällä hetkellä niin todella niin ytimessä julkishallinnossa. Kiitoksia. Tämä oli hyvä. Ei ollut alkuverryttely, vaan startti tähän aamupäivään. Meille tulee toinen alustus kahvitauon jälkeen. Kahvit, kun lähdette tuosta ovesta ylös, käännytte oikealle ja portat, niin siinä on niin se iso aula, niin kahvit ovat siinä. Me jatketaan 10.45. Kiitoksia. Siellä kahvitauolla, jos kurkkaatte puhelimia, niin käykäähän vastaamassa noihin gallupeihin, mitä tuonne reaaliin on laitettu. Minkälaiset tunnelmat teillä on tämän työpajan jälkeen ja niin kuinka ajankohtainen aihe on? Ollaanko valmiita pikkuhiljaa jatkamaan sitten? Siirrytään toiseen alustukseen. Meillä on täällä nyt paikan päällä alustajana Anne Kauhanen-Simalainen, tervetuloa. Anne tulee alustamaan meille tiedon arvosyklistä, mikä on laadukasta tietoa. Osittain ehkä vähän sivutaan äskeisen keskustelun aiheita, mutta tähän tulee myöskin sitten ihan omia näköaloja. Ja ollaan sovittu niin, että Anne on paikalla, niin alustusten jälkeen niin hänellä on aikaa muutamiin kysymyksiin myöskin, sitten voidaan käydä vähän keskustelua. Siis hän joutuu poistumaan, mutta ole hyvä, Anne. Kiitoksia. Joo, hyvää aamupäivää kaikille. Tämä varmaan toimii ihan ok, tämä linkki kuuluu joka puolelle. Joo, tosiaan tarkoitukseni puhua tästä tiedon arvosta, tiedon laadusta. Olen tosi iloinen, että
saan puhua tästä, koska nyt kun mitä enemmän mennään digitaalisuuteen, meillä on digitaalista tietoa tavattoman paljon käsiteltävänä, sitä tärkeämmäksi tulee se tiedon arvo ja tiedon laatu. Ja oikeastaan just viestinä tässä kun teillä on tässä työpajoja ja myöskin tässä jatkossa sitten tällä digitaalisen ajan urallanne, niin muistakaa aina miettiä, mikä onkaan tämän tiedon arvo, mikä on tämän tiedon laatu. Että se on kuitenkin sitten se perusta sille, että pystytään käyttämään niitä digitalisaation mahdollisuuksia, pystytään hyödyntämään teknologiaa, koska jos siellä ei ole sitä niin kuin arvokasta, laadukasta tietoa pohjalla, niin silloin se on aika lailla käyttökelvotonta sitten se materiaali, se raaka-aine, mitä siellä on sitten pohjalla. Ja todella niin kuin tuossa teillä oli edellinen aihepiiri koski tätä kansainvälistä rajat ylittävää tietoa niin voidaan myös niin kuin tarkastella siis tätä digitaalista tietoympäristöä, mitä se tällä hetkellä on. Ja meillähän on siellä, niin kuin, jos ajatellaan tätä näkökulmaa tietoa, siellä on julkista tietoa, siellä on avointa yhdessä saatavissa olevaa tietoa, salassa pidettävää tietoa. Sitten me usein aika paljon luotetaan, että Googlehan se löytää kaiken tiedon. No ei todellakaan, että on paljon tietoa, jota Google ei löydä erilaisissa rekistereissä, tietokannoissa olevat tiedot, hakukoneet eivät niitä tavoita. Meillä on semmoinen syvä verkko siellä, syvä web olemassa ja jopa tämmöinen pimeäkin verkko, mikä sitten toimii niillä omilla ehdoillaan. Tämä on aikamoinen ympäristö, missä ollaan, että nämä on mielenkiintoisia, aina on näitä tietoja, miten paljon meillä oikeastaan sitä dataa on, sitä voin kuvata. Tässä nyt on tuo kehitys kuitenkin, että tuossa 2000-luvun alussa tämä digitaalisena tuotetun datan määrä, se ohitti se tämän fyysisessä muodossa olevan analogisen datan, ja nyt jo 2011 niin tuotettiin digitaalisena lähes 100% kaikesta syntyvästä datasta. Ja tämä kasvaa edelleen, tämä vuosittain luotava tallennettava digitaalinen data näillä näkymin ainakin. Mutta todellakin, niin mikä siinä on sitten sitä tietoa, niin se ei ole todellakaan sitä perusdataa siellä. Ainakin näitä laskelmiahan löytyy, niitä erilaiset tutkimuslaitokset laskee eri puolilla maailmaa koneellisesti. Ja en todellakaan usko, että ne pääsevät kiinni siihen, mikä on siellä sitä merkityksellistä tietoa, vaan se on niin kuin datamääriä. Ja siellä toki meillä on niin kuin tavattoman paljon, tähän on upea ympäristö, että me saadaan tieteellistä tietoa, me saadaan tutkimustietoa, julkisen hallinnon tuottamaa tietoa, me saadaan todella niin kuin sitä enemmän kuin koskaan on mahdollisuus löytää, mutta samalla siellä on, tiedetään, paljon on tällaista niin kuin suorastaan roskaa, vanhentunutta, päällekkäistä, epäluotettavaa, vääristeltyä sitten dataa. Et tässä niin kuin ympäristössä siinä todella niin kuin se korostuu sitten se, että julkisen hallinnon tuottaman tiedon laatu ja arvo, mikä se siinä on, ja sitä todella niin kuin on syytä sitten miettiä, että miten se niin kuin vaikuttaa. Tässä ympäristössä toimitaan, ja julkinen hallinto ei ole siinä mikään saareke. Meillä on julkisen hallinnon tietovarannot on siellä tässä ympäristössä. Tässä yksi kuvausjäsennys siitä, miten voidaan jäsentää. Tästä hyvin perusrekisteristä olevaa tietoa ihmisistä, rakennuksista, ympäristöstä, kaduista, teistä tällaista näitä perusrekistereitä. Meillä on hallinnon tuottamaa lainsäädäntötietoa, toimintatietoa, taloustietoa, hallinnollista tietoa tuossa ydinkehikon ympärille jäsennetty tässä kuvassa. Ja sitten eri hallinnonalojen tuottamaa hyvin syvälle substanssiin menevää tietoa. Ja tätä pitäisi pystyä hyödyntämään mahdollisimman tehokkaasti. Siinä on tämän yhteiskunnan tavattoman suuri tietopääoma, jonka sitten käytöllä on sitten erityyppisiä, kaikki ei suinkaan ole, kaikki ei ole julkista, kaikki ei ole avointa, että siellä on sitten olemassa sitten käyttörajoituksia tietosuojan perusteella, lainsäädännön perusteella. Kaikki tieto ei ole suinkaan helposti löydettävissä. Näiden asioiden kanssa on tosi paljon tekemistä.
siellä on sitten tietoturvallisuuskysymykset otettava huomioon, siellä on hinnoittelukysymykset, mutta koko ajan ollaan enemmän avaamassa ja lähdetään siihen, että saataisiin avoimuutta enemmän. Ja täällä sitten löytyy nämä teidän tämä tietoalue, sitten tästä jostakin kohtaa, missä se siellä sitten onkaan. Ja ennen kaikkea, niin kun ajattelee tätä digitaalisen tiedon hallinnan uusia mahdollisuuksia, niin siellä tarvitaan sitä, niin sitä perustaa ja ehkä niin lähtökohdaksi voisi ottaa, että miten saada sitä tiedon saatavuutta yksinkertaistettua sitten asiakkaan ja erilaisten prosessien käyttöön, jotka sitten tukee julkishallinnon tehtäviä. Ja sillä lailla niin se, että me sitten pystytään ottamaan käyttöön keinoälyä ja erilaisia tietoavustavia robotteja ja muita, niin kuitenkin siellä niin täytyy olla sellainen perusinfrastruktuuri, tietynlaiset arkkitehtuurit, yhteiset tietomääritykset, joiden pohjalta sitten myös nämä robotit ja keinoäly sitten voivat toimia. Ja ihan se, että tällaisen niin kuin sen perustan rakentaminen se on hyvin hidasta ja pitkäjänteistä ja sitkeää puuhaa, että on tärkeää niin kuin kehittää näitä ketteriä menetelmiä, mutta jotta me pystyttäisiin niitä käyttämään, niin siellä tarvitaan sitten sellainen perusta. Meillä on nyt sitten meneillään hallitusohjelman kärkihankkeen yhteisen tiedonhallinnan hanke, YTI-hanke, jonka avulla sitten myös tätä yhteentoimivaa tietomääritysten tiedon infrastruktuuria pyritään rakentamaan. Ja tällainen periaatteena tämä yhden luukun palvelumallit on myös tällainen asia, jolla sitä tiedon käyttöä tulisi parantaa. No mistä oikeastaan puhumme sitten, kun puhumme tiedonhallinnasta, niin puhutaan, silloin se on kysymys tietosisällöistä, tietojen merkityksistä. Sitten me voidaan tarkastella tätä organisaation näkökulmasta tai yhteentoimivuuden organisaatioiden keskinäisestä yhteiskäyttöisestä tiedonhallinnasta. Voidaan puhua sitten tiedonhallinnasta myös laajemmasta avoimessa ympäristössä tai sitten henkilökohtaisesta tiedonhallinnasta. Puhutaan myös tästä omadatasta, maidatasta. Toki aina on kysymys, onko tässä nyt puhutaanko avoimesta vai omasta vai yhteisestä tiedosta, että nämä on hyvä sitten aina tunnistaa. Ja otan ihan tähän vielä tästä tiedon hallinnasta sen kokonaisuudesta, yhden kuvan osa-alueista ja prosesseista, mitä sillä voidaan ymmärtää. Että tässähän on niin se asia on tiedon ja tiedonhallinnan kanssa aina, että siihen on niin monta näkökulmaa, ja oikeastaan me niin jokainen, uskon, että tässäkin niin ryhmästellä, on todella monta näkökulmaa siihen tietoon, ja aina sitten tietysti ajatellaan juuri siitä näkökulmasta, mutta on niin tärkeää ajatella, avata sitä, että meillä on todella niin kuin monimuotoista, monenlaista tietoa. Tietysti niin rajaa sitten tätä, kun puhutaan julkisesta hallinnosta, niin siellä on lainsäädäntöä, tietyt tehtävät ja tavoitteet jokaisessa organisaatiossa, jonka mukaan edetään. Tämä kokonaisuutta pitäisi pystyä johtamaan, että se olisi hallittu kokonaisuus. Ja olennainen asia on, että siellä meillä myös saataisiin luotua tämmöinen yhteinen tiedonhallinnan kieli, että me ymmärretään kesken toistemme kanssa, että mitä milläkin tarkoitetaan, mutta myös sitten, että se menisi se tiedonhallinnan kieli sinne ihan tietojärjestelmillä asti. Mutta todella, jos meillä on toimintaympäristötietoa eri muodossa, asiakirjatietoa, rekistereitä, tietovarannot on monimuotoisia, ne tulevat monimuotoistumaan entisestään, tulee kuvaa ja ääntä yhä enemmän. Se on monirakenteista tietoa. Ja tämä tietysti luo tiettyä myös sellaista vaikeutta siihen tiedon hallintaan juuri silloin, kun halutaan tietoa, tähdätään siihen, että sen tiedonhallinnan avulla voitaisiin tietoa yhdistellä, millä voidaan sitten saada sitten niitä erityisiä hyötyjä. Mutta siellä on näitä tiedon muodostamisen prosessi, millä muodostuu tämä tietopääoma sieltä datasta, koneluettavasta datasta, ihmisten ymmärtämään informaation
ja tietoon ja ymmärrykseen. On tiedonhallinnan prosessit, elinkaari, siellä tietojen hankinnasta, luomisesta, tuottamisesta, organisointiin ja säilytykseen ja myös hävittämiseen. Ja sekin prosessi on niin kuin varsin monimuotoinen tässä ympäristössä, missä on myös niin kuin sosiaalisen median kautta tapahtuva tiedonmuodostus ja ylipäätänsä nämä toimintatavat monimuotoistuneet ympärillä, että ne ei ole mitenkään kaavamaisia prosesseja, että niitä on tarkasteltava koko ajan myös uudella lailla. Ja meillä käsitellään erilaisia tiedon ilmenemismuotoja, asian hallintaa, ydintietojen hallintaa, avoimen tiedon hallintaa, metatietojen hallintaa, erityisesti se tieto ja kuvaileva tieto. Ilman metatietoa ei oikeastaan tietoa meillä ole ollenkaan. Me tarvitaan tietoa siitä kontekstista, missä tieto on syntynyt, ketkä sen ovat tuottaneet, mikä sen sisältö on. Ja tässä on kyse prosessien hallinnasta, on myös tiedon elinkaaren ohjauksesta ja tiedonhallintaan kuuluu sitten myös se, mitä palveluja sitten on henkilöille ja järjestelmille myös järjestetään. Ja taustalla tietysti tekniset tukipalvelut, joita myöten sinänsä niin se tiedon hallinta on sitten välttämättä, mutta ne on tukena takana siellä se tekninen infrastruktuuri. Ja päämäärä tietysti, että saataisiin hyötyä, saataisiin ne tiedot oikeasti hyötykäyttöön sekä päätöksentekoon, toimintaan ja tämmöisen operatiivisen palvelujen käyttöön, palveluihin, hallintoon, niin kansalaisille yrityksille, tutkijoille kuin sitten laajasti yhteiskunnan tarpeisiin. Mutta varsin niin tämä on iso ja monimuotoinen kokonaisuus, missä kun puhutaan tiedon hallinnasta, että se on hyvä sitä aina pitää mielessä. Ja miten sitten tähän tiedon arvoon, niin kyllä yksi sellainen lähtökohta on tämä niin tiedon jakaminen, sen merkitys, miten tärkeää se on, että jaettu tieto vanhan sananlaskun mukaan, jos se on kaksinkertainen tieto, mutta kyllä se on usein paljon enemmän kuin sitä tietoa sitten jaetaan ja sitten jaetaan vielä eteenpäin, mutta se, että se tietoahan ei menetä silloin, kun sitä itse ei menetä sitä, kun sitä jakaa eteenpäin. Päinvastoin sillä luodaan sitä arvoa. Tämä ehkä se tapa tarkastella sitä tiedon arvonmuodostusta tämän tiedon arvosyklin kautta on aika hyödyllinen siellä, että kun meillä on sitä erilaista bittejä, tallenteita, irtofaktaa datana ja se on jo, tämähän on oikeastaan uusi, hyvin tuore ilmiö, että sitä dataa jo itsessään pystytään hyödyntämään palveluihin ja tuotteisiin ja sovelluksiin, että se on oikeasti raaka-ainetta. Ja sehän niin tavallaan, jos mennään, kun ajatellaan sitä, että mennään tuohon tällaisen merkityksellisen, tulkittuun, jäsennettyyn informaatioon, niin se on sellainen liukuma, että oikeastaan siinäkin, kun tarjotaan raakadataa, niin sen täytyy olla jo tietyllä tavalla rakenteista, että sitä voidaan sitten hyödyntää. Tämä on hyvin sellainen mielenkiintoinen asia. Tässä tulee se, että mikä on arvokasta tietoa asiakkaalle. Sen takia, että nyt viime aikoina on tiedon hyödyntämistä keskustelua käyty eri tahojen kanssa, niin siellä esimerkiksi tutkijat ja journalistit, jotka hyödyntävät data-aineistoa, he haluavat sitä tietoa tässä mahdollisimman raakamuodossa, että voivat sitä käsitellä ja analysoida eri tavoin. Myös eilen olin sellaisessa keskustelussa mukana, jossa oli kyse paikkatiedon hyödyntämisestä. Ja siellä oli sitten yritysten näkökulmasta sitä tarkasteltiin. Ja myös yritykset sanoivat, että tällaiset ei paikkatietoalan yritykset, vaan sellaiset yritykset, jotka muuten hyödyntää liiketoiminnastaan dataa, ja hekin haluavat raakamuotoista dataa. Ja tämä on sitten jännä kysymys tässä tämän laadukkuuden ja sen raakadatan välillä. Että usein me ajatellaan, että se laadukas data on hyvin jalostettua dataa. Mutta mikä se on se asiakkaan tarve, niin siitähän se on kysymystä. Eri asiakkaat tarvitsevat eri asteisella tavalla jalostettua tietoa. Ja tässä on se asiakaslähtöisyys, mikä pitää ottaa huomioon. Mutta jos mennään tätä sykliä sitten eteenpäin,
niin toki tarvitaan sitä paremmin jäsenneltyä, visualisoitua, analysoitua tietoa, jota sitten ihmiset ymmärtävät, jota voidaan käyttää päätöksenteossa, jota kansalaiset voivat niin kuin hyödyntää suoraan. Ja näistä sitten muodostuu se, kun se niin yhdistetään sitten muuhun tietoon ja ihmisen ymmärrykseen, niin tällaista oppimisen, tutkimuksen, tiedon jakamisen tietoa, ymmärrystä eteenpäin, joka sitten taas tätä prosessia täytyy arvioida. Siellä tarvitaan näkemystietoa, ratkaisuja, jolloin voidaan sitten ehkä saadaan vähitellen koottua tällaista ihan viisauteen asti, joka on aika niin tämmöinen vaikea, vaativa sana, mutta jota meillä pitäisi olla sitten päätöksenteon pohjassa. Mutta se, että tämä on niin myös semmoinen vähän, ei kovinkaan vanha, kun mä olen seurannut tätä alaa niin monta kymmentä vuotta, niin sanotaan nyt, että tämä on ehkä tämmöinen sykliajattelu on semmoinen, ehkä se on 20 vuoden takaa kuitenkin, mutta sitä ennen on ollut tämä tämmöinen datainformaatiotieto, tämä on hyvin semmoinen perus ketjuajattelu. Se on aina jotenkin ajateltu vähän tälleen niin kuin, että se menee näin ylöspäin, data vastaa semmoista pohjaa ja sitten mennään informaatioon ja tietoon ja näin, mutta tämä on uusi ajattelu, että se on sykli, koska meillä pitää olla myös ymmärrystä siitä, mitä dataa kerätään, mitä me oikeasti tarvitaan. Ja tämä on niin ihan, siis jokaisessa palvelussa, jota tuotetaan, mutta hyvin tärkeää miettiä, mitä me tästä tarvitaan, ja siinä tarvitaan ymmärrystä. No, nyt meillä on nämä digitalisoinnin periaatteet, nämä on ollut täällä esillä varmastikin useammassakin yhteydessä, ja siellä on yksi periaate, olikohan se nyt 9 periaate sitten, mutta yksi periaatteista on se, että julkiselle hallinnolle avaamme tiedon ja rajapinnat yrityksille ja kansalaisille, että se on avataan tietoa rajapintoja julkisesti saataville, ellei sitä saatavuutta ole syytä erikseen rajata ja annetaan sitä tietoa hyödynnettäväksi. Tämä avoimuusperiaate, ja se avoimuus on paitsi, että se on tietysti niin kuin tällaista yhteiskunnan läpinäkyvyyttä saada, että sillä voidaan tuottaa uusia palveluja, niin se on myös kyllä varmasti niin kuin hallinnon tehokkuutta. Ja tämmöistä niin kuin, tämäkin on sen verran uutta ilmiötä, että tällaiset ennakko-odotukset tästä avoimen datan hyödystä, ne on olleet hyvin suuria. Ja siellä on hyvinkin niin kuin Euroopan unionin tasolla esitetty hyvinkin isoja tällaisia rahamääriä näistä markkinoista ja tulevista markkinoista odotuksia. Ja Suomessa me ollaan, kun me ollaan aina niin kuin tarkkoja ja kriittisiä ja halutaan tutkia asioita, niin on aina ajateltu, että no joo, näitä ennakko-odotuksia, mutta että miten sitten pystytään, tätä seurataan, miten se paikkansa. Meillä on nyt sellainen vähän tuoretta tutkimusta valtioneuvoston tutkimushankkeena, Etla tutkinut tätä avoimen tiedon vaikuttavuutta, ja siellä on sellainen merkittävä tulos on siellä yksi, että tämä datan avaaminen on ehdottomasti niin kuin, sen vaikuttavuus on siinä, että ne yritykset, jotka hyödyntävät avointa dataa, ja ne hyödyntävät myös big dataa, ne tuottavat niin kuin huomattavasti enemmän uusia tuotteita ja palveluja markkinoille. Ne tekevät tällaisia radikaaleja innovaatioita, jotka ovat ihan uusia. Ja se on kyllä sellainen ihan hyvä asia ajatellen kuin Suomea, että mennään eteenpäin. Että se, että vielä me ei nähdä, me pystytään niin tarkkaan osoittamaan, että mitä se tuottaa sitten vaikka niin kasvua tai työpaikkoja. Näin ainakin tutkijat tässä, tutkijat ovat tarkastelleet, mutta se merkitys on tässä niin uusissa innovaatioissa selkeästi. Ja tuossa on tämä nyt vielä se avoimen datan niin kuin tarkka määrittely, että sen tiedon pitää olla käytössä laillisesti ilman käyttörajoituksia avoimen käyttöön, teknisesti koneluettavassa rakenteessa muodossa maksutta ja sitten tietosuojan ja muut lainsäädännön rajoitukset huomioon. Mutta niin tämähän on sitten vähän kuin spektri oikeasti sitten se avaaminen, että avaamiskehitys, että on täysin avointa dataa, mutta voi olla sitten dataa, joka on jollekin käyttäjäryhmälle avataan vaikkapa henkilökohtaisen käyttöön, mutta silloin se ei ole puhtaasti avointa dataa. Sillä lailla näissä määritelmissä on hyvä olla tarkkaan, että ymmärretään, mitä puhutaan. Mutta tämmöisiä isoja teemoja, miten lisätä tiedon arvoa, miten edistää tiedon hyödyntämistä. Tällaista on kiteytynyt ainakin nämä neljä niin tämmöistä isoa pilaria, että edistämällä tätä tiedon avointa saatavuutta,
Sitten myös avointa datan vapaata liikkuvuutta. Tässä Euroopan komissio antoi tästä tiedonannon tästä, joka liittyy tähän datatalouden kehittämiseen, ja Viro on ollut hyvin aktiivinen myös tätä periaatetta viemään EU-ssa free flow of data. Ja olemme Suomessa ilman muuta samalla kannalla, samalla linjalla. Mutta se, että äärimmäisen tärkeä kysymys on meillä koko ajan keskustelussa, kenellä on oikeus tietoihin, niihin tietoihin, kenellä on vastuu, mitkä on ne tietovastuut tiedosta ja niiden laadusta. Ja tähän mä ottaisin sen, että nyt paljon puhutaan aina tiedon omistajuudesta, mutta tässä mä olisin aika tiukka, että tietoa ei voi omistaa, ja me voidaan puhua niistä tiedon käyttöoikeuksista, mutta tällainen tiedon omistajuus on hyvin vieras. Omistajuus on vieras käsite tiedon alueella. Tietojärjestelmiä voidaan omistaa ja näin, ja palveluja ja muita, mutta tiedon alueella olisi parempi puhua tietovastuista ja oikeuksista tiedon käyttöön. Mutta se, että paitsi että näitä asioita, niin tarvitaan näitä kyvykkyyksiä tiedon hyödyntämiseen. Ja tämä on yksi meidän digitalisaatio-ajan, nyt se on iso kysymys myös, että pystytään, että osataan hyödyntää tietoa eri tavoin. Mitä on sitten laadukas tieto? Mitä se on? Teillä on ehkä jonkun verran sitä jo tuossa aikaisemmin käsiteltykin, ja tähän olen rakentanut nyt tällaisen pyramidin, jota voidaan tarkastella tuolta ylhäältä päin lähtien tai alalta päin lähtien. Ja jos niin aloitetaan sieltä ylhäältä päin, koska siellä on se asiakkaan ja tiedon käyttäjän tarvitsijan näkökulma. Eli sen tiedon pitäisi antaa vastaus tietotarpeeseen. Se voi olla myös siellä ylhäällä, että se käyttäjän voi olla myös järjestelmä, tai se voi olla palvelu, mutta että siellä tulee se vastaus. Ja silloin tulee, siitä näkökulmasta on se, että onko tämä tähän tarvittavaa tietoa, onko tämä arvokasta tietoa, onko tämä merkityksellistä tietoa. Tulee kysymys siitä sisällöstä, tietosisällöstä, sen luotettavuudesta, sen eheydestä, sen, että se myös säilyy se tiedon eheys sen elinkaaren aikana ja on tunnistettavissa ne muutokset, mitä on tapahtunut. Ja täällä on yksi iso kysymys, ajantasaisuus se on sellainen ihan tällainen erityisesti myös julkisen hallinnon palvelujen ja kaiken tiedotuotannon kannalta, että kyllä pitäisi meidän päästä siihen, että meidän tiedot olisivat ajantasaisia. Tässä ei ole tässä varmaan kaikilla organisaatioilla lähes tulkoon on samankaltaista ongelmaa, mutta löytää ne tavat, miten se tieto pidetään ajantasaisena. Silloin tulee myös mukaan se, että käyttäjät otetaan myös siihen mukaan. Mutta miettiä sitä mallia. En nyt sano, mutta on sellainen ehkä varmaan teillä myös mietittävä asia olisi tämä, että miten sitten pidätte sen tiedon ajantasaisena, millaisella konseptilla. Ja tiedon ymmärrettävyys. Ja se on nyt ajatellen myös, että nämä digitaaliset palvelut tähdätään siihen, että niitä käyttää mahdollisimman monet kansalaiset. Niin tämä ymmärrettävyys kautta linjan siis asiantuntijoiden kesken järjestelmissä kansalaisilla. Siellä on kielikysymyksiä, viestintäkysymyksiä. Siellä tulee myös teillä on tämä materiaalia täältä sanastoista tuolla aineistossa aika paljon. Oliko minulla pari minuuttia vielä? Joo. Niin tutustukaa myös siihen. Sitten yhteisten sanastojen käsitteiden luominen on siinä se perusasia. Mutta myös sitten, että sen tietoon pääsee käsiksi, se on nyt ehkä itse tiedosta siinä kysymys, niin tulee tämä palvelujen saavutettavuus ja käytettävyys, että ne ovat riittävän helppokäyttöisiä. Tiedon löytyvyys ja yhteentoimivuus. Siinä meillä on vielä tosi paljon työtä. Että se on vähän niin kuin sellainen, kun tulee helposti luodaan aina myös uusia palveluja, kun meillä ei ole pitäisi ehkä miettiä, että voidaanko me saman vaikkapa hakupalvelun piiriin, mitä kaikkea sinne voidaan sitten viedä. Sitten tarvitaan hakupalveluja, yhteisiä ja metatietopalveluja. Tarvitaan näitä metatietoja, avoimia rajapintoja, standardimaisia rajapintoja, tietorakenteita, joita sitten voidaan hyödyntää. Tietoa voidaan yhdistellä eri tavoin. Ja sitten ihan tämä perusjuttu sitten tietenkin, että tieto on saatavilla, se on lainsäädännön otettu huomioon, tietoturvallisuuskysymys. Mutta tietysti me luodaan sitä perustaa luodaan sitä aika tavalla alhaalta ylöspäin, mutta että se
tätä pitäisi tarkastella molemmilla puolilta. Ja otan vain sitten ihan tähän loppuun ihan lyhyesti, että tämä näkökulma myös, että tunnistakaa aina se, missä on kysymys tällaista yhteisestä tiedosta, käytättekö, onko saatavissa se tieto jostakin muualta, jota voitte käyttää, tai oletteko luomassa jotain yhteistä tietoa, ja mitkä ovat niin kuin sen mahdollisuudet, mitä hyötyjä voidaan saada, mitä vaatimuksia täyttää. Ja tässä tällaisena vain niin kuin tietona tästä, jota en nyt tässä käsin enempää esitellä, mutta että todella tämä kärkihanke, mikä meillä on yhteistä tiedonhallinnasta ja siellä tavoitteena todella hyvä tiedonhallinta ja laadukas tieto. Ja siellä on niitä eri näkökulmia tarkastellaan, että oman tiedon näkökulma, yhteen toimivuuden, yhteensopivuuden näkökulma, jonka pitäisi tuoda sitten luotettavuutta, vertailukelpoisuutta, luodaan infrastruktuuria ja palveluja ja tietenkin tietosuoja, tietoturva aina ympärillä. Tässä on useita tietopaketteja, erityisesti tämä yhteentoimivan menetelmä ja välineen tietopaketti on se, mihin liittyy tämä sanastojen hyödyntäminen. Meillä on hirveän hyvä tällainen, jo vaikkapa ajattelen yhtenä näkökulmana tällainen sanastotietovaranto on olemassa tässä yhteiskunnassa, erilaisia sanastoja, joita on ollut eri tarpeisiin, mutta meidän pitää vielä löytää se tapa, miten niitä saadaan paremmin yhteiskäyttöön, mutta niin kannattaa nyt perehtyä. Tässä ehkä nämä ainekset, mitä teille tässä jatko sitten tuota. Mutta myös sitten ne kysymykset. Mä voisin tässä avata nämä. Joo, ole hyvä. Voisitko mainita kyvykkyyksiä tiedon hyödyntämiseen? Onko ne data-analyysitaitoja vai? Data-analyysitaidot ovat ehdottomasti yksi tällainen taitoryhmä ja todella tärkeä ryhmä. Ja siinä on niin kuin suuret osaamistarpeet. Ne on myös kansainvälisesti, ne on ihan Suomessa. Tämä on yksi. Toki siinä niin kuin nythän on täällä myös niin kuin erilaisia koulutusta ollaan kehittämässä, mutta ehkä myös niin kuin, tässäkin on ne hyödyntämisen taidot. Minusta on myös kyllä koskee sitten ihan tällaisia tavalla eri ammattiryhmiä, ihan läpi niin kuin julkisen hallinnon lähtien päätöksentekijöistä, asiantuntijoista, tarvitaan erilaisia taitoja ja jopa ihan siis peruskoulusta, perusasteesta. Että kyllä minulla niin suuri huoli on tavallaan, että tällaisia tietotaitoja niitä tällä hetkellä ei missään tapauksessa ole riittävästi tähän ympäristöön, mutta että tämä kyllä todella niin kuin vaaditaan paljon enemmän. Että ihan se, että ihmiset, siis yksilöt, kansalaiset pystyvät niin kuin toimimaan tässä niin kuin tietoympäristössä, missä ollaan. Se on ihan kansallisen ison ohjelman paikka Suomessa tai jokin ohjelma. Hyvä, kiitos Anne. Vielä yksi kysymys mahtuisi tähän. Tuleeko vielä sieltä? Joo, mä oon Teesonen Helsingin kaupungin kotimaisia kysymässä, että minkälaisia, jos me mietitään tämmöisiä tiedonhallinnan visioita, niin minkälaisia asioita me pitäisi ottaa sinne tavoitteeksi. Esimerkiksi mun tuli äsken tuossa mieleen just se, että kun me usein tehdään esimerkiksi paikkatietopuolella niin koosteita, että on tietotuotteita. Kaivataanko semmoisia enää vai pitäisikö se nimenomaan siirtyä se tavoite enemmän sinne raaka puolelle ja siihen hallintaan ja muun muassa? Apu hakemaan sen tuosta. Yhden vinkin problematiikka. Aivan hyvä. Tämä on hirveän hyvä ja siis akuutti kysymys, koska tämä niin oli just tuossa, mihin mä viittasin, tämä eilisen keskustelu, mikä minua itteni niin vielä oikein niin havahdutti, että tämä yritysten esimerkiksi, että me tarvitsemme niin raakadata. Mutta kyllä tässä niin ensinnäkin tätä pitäisi niin tarkentaa, että millaista se raakadata siis oikeasti on tähän tarpeen. Ja tässä tulee niin se oikeastaan se asiakasnäkökulma. Että tämä asiakaslähtöisyys myös tähän tiedonhallintaan. Että siellä tässä on erilaisia tarpeita, joissa tarvitaan erilaista tietoa. Että tämä niin sellaisena isona visiona, niin se, että se tieto on mahdollisimman avoimesti saatavilla niin pitkälle kuin mahdollista. Ja miten yleisesti voidaan niin se koneluettavassa muodossa, mutta niin sehän auttaa jo pitkälle. Sitten se, että
myös sellaisia me kaikkia tarpeita varmaan koskaan pystytä tunnistamaan. Mahdollisimman suuri avoimuus. Sitten myös niin kun se, tulee sitten se asiakasnäkökulma. Hyvä, kiitos. Siellä vilahti toinen käsi vielä ihan pikaisesti jostain mikrofonin sinne, sitten ruvetaan tekemään ryhmistä keskustelua, mutta otetaan tästä muutama kysymys vielä, jos Anne, sulla on ihan hetki aikaa vielä olla paikalla. Kiitos Miikka Sarpinen Valtiokonttorista. Toi oli tosi hyvä esitys ja mä olisin vaan kysynyt, että miten sä näet, että mä tulkitsin tätä kuvaa silleen, että se on tavallaan niin kuin kuvaa aika lailla tämän tiedon jo jossain määrin niin kuin jalostetun tiedon niin kuin ikään kuin arvonmuodostumista, mutta että mä rupesin miettimään siitä, että miten tarpeelliseksi sä näet sitten niin kuin kyvykkyyden rakentaa hypoteeseja ja malleja ikään kuin oikeastaan niin kuin mahdollistaa meille oikeasti tuon tiedon hyödyntämisen arjessa, että se ei oikein näy tässä mitenkään, ja mä jäin niin kuin sitä kaipaamaan tässä kuvassa, että miten te näette, että miten siihen sitten, niin kuin se varmaan vaatii aina omaa osaamista, että ei riitä, että tiedon oikeassa sun täytyy rakentaa joku hypoteesi ja malli, jotta se tuo ylhäällä tuottaa sitä arvoa ja merkitystä. Joo, Viestikapulla saa. Hyviä kysymyksiä, hyviä laajennuksia, että todella tarvitaan malleja, tarvitaan konsepteja. Tässä on muun muassa tämmöinen niin kuin yksi alue on tämä oma data ja myös niin kuin se julkisen hallinnon näkökulma siihen, että minkälaisen konseptin pohjalta lähdetään rakentamaan. Siinä on sitten tässä tarvitaan varmaan myös se, että kaikista tästä tarvitaan se yhteistyötä ja jotenkin semmoista niin kuin meidän osaamisten yhdistämistä. Se on niin semmoinen perusasia, että myös tällaisten erilaisten mallien luomista, eri ammattilaisten yhteistyötä ja moniammatillista yhteistyötä, että jotta ihan suoraan se vastaus siihen kysymykseen, mutta sitä mä niin vielä, siitä mä olen iloinen, että näyttää siltä, että yhä enemmän on teknisiä sisältöosaajia, eri asiantuntijoita istuu miettimässä asioita yhdessä pöydänsä mallintajia. Tietomallinteja, konseptimallinteja ja näin edelleen, mutta siinä on vielä paljon tekemistä sitten koko julkisessa hallinnossa. Hyvä, kiitoksia. Annetaan Annelle aplodit. Mennään ryhmätöihin, sanotaan pöytäkuntakeskusteluihin. Saatko Anna vielä kysymykset sinne esille seinälle? Oikeastaan myöskin täällä paikan päällä lähdetään käymään saman tien keskustelun ryhmästä, koska tässä tuli varmaan aika paljon syötteitä, niin sitä menee saman tien ryhmäkeskusteluun. Ja kysymykset ovat tiiviimpiä kuin ensimmäinen kysymys, mistä sinun toimintaympäristössä puhutaan, kun puhutaan tiedosta ja tiedon hallinnasta. Ainakin itseni nousi tuossa mieleen, että onko se oikeasti yhteinen ymmärrys sanasta tietoa? Tähän mä ainakin törmään tuossa omassa työssäni ja arjessa jatkuvasti, kun puhutaan sanalla tietotoimistomme ohjelta sujuvasti. Ja toinen kysymys, minkä ottaisit ensimmäiseksi tiedon arvon lisäämisen ja laadun parantamisen kohteeksi? Eli mikä olisi se kohta, niin pitäisi edellytykset tehdä jotakin, että päästäisiin tässä ikään kuin tiedon arvoketjussa eteenpäin, saataisiin paremman hyötyä siellä. Varmasti eri organisaatioissa hyvin erilaisia kehittämiskohteita. Näillä kahdella kysymyksellä lähdetään käymään keskustelua pöytäkunnittain, niin myöskin siellä lyhyryhmissä. Olkaa hyvät. Porina vielä jatkuu ja oletan, että puhutte pelkästään tästä asiasta. Nyt pitää keskeyttää ja ruvetaan vähän vetämään yhteen. Jälleen tuossa on kiertelijän ja kaartelijan koitin poimia ilmasta avainsanoja, niin aika kiinnostavia keskusteluja käytiin eri ryhmissä. Katsotaan, minkälaisia tiivistyksiä saadaan aikaiseksi. Mikä teidän vielä on pieni, niin viekää tuonne reaaliin myöskin ryhmän ajatuksiin tuotoksiin tässä. Samalla kun kuuntelette muiden ryhmien purkuja. Hypätään sinne paikalla olevan ryhmän 6, niin mitä syntyi? Minkälaisia ajatuksia, vastauksia, kysymyksiä? Okei, no kutosryhmän puolesta jonkinlainen yhteenveto. Ehittekö viemään vielä tuonne reaaliin? Just lähti. Okei, no niin, sieltähän se tuli. Näin täältä sitä, mitä sinne päätyi. No joka tapauksessa mietittiin rakenteellisen tiedon, avoimen tiedon tärkeyttä, tiedon omistajuutta, vastuutahon löytymisen oleellisuutta, jotta opitaan tehdä yhteistyössä
yhteisesti yhteentoimivaa dataa, niin kyllä se on aika tärkeää. Se oli kaikkien havainto ja mielipide. No sitten pohdittiin tiedon laadun koko tämän yhteentoimivuuden rakentamisen merkitystä sille, että saadaan sitä laatua paremmaksi. Jos en koskaan saada sitä hyötykäytöstä minkälaista palautetta tai responssia siitä, niin miten se on käytettävää, niin se ei vaikuttaa siihen sen tiedon ylläpitokäytäntöön. Se on tosi tärkeää. Tämmöinenkin äsken nosti tuossa, että rakenteellisesta tietoa ja sitä raakatietoa tarvitaan. Se yllättäen se rajapintojen avaaminen ja datan avaaminen, niin sillä on erittäin suuri merkitys. Voisi olla vieläkin suurempi merkitys siihen tiedon laadun parantamiseen ja toimintojen tehostamiseen organisaatiossa. Haluatko ryhmä täydentää muut kysästä? Nappaan nopeasti kiinni tähän, mitä viimeksi toitte esille, että tähän tiedon laatuun, että mikä siihen voisi auttaa, niin yksinkertainen menetelmä, että se pikka menetelmä, että ne, ketä tietoa vie jonnekin, jotka on joku tietolähteitä, on se sitten organisaatio, yksikköorganisaatio tai henkilö, niin tulisi jotain tietoa siitä käytöstä ja hyödystä. Tämä on samantyyppinen ilmiö, kun vastataan kyselyyn, että ikinä saada tietää, mitä siinä kyselyn informaatiolla tehtiin. Tässä on vähän samantyyppinen ajattelumalli, joka on psykologinen ilmiö, joka vaikuttaa meidän käyttäytymiseen. Tuolla voidaan tehdä aika nopeastikin muutoksia, että tulee ymmärrys siitä, mikä on se tietoarvoketju ja miten merkittävä se oman tiedon oikeellisuus ja laadukkuus on siinä. Erittäin tärkeä asia. Hyvä. Mennään täällä paikan päälle ryhmään 4 tähän keskelle, ihan keskiöön. Mitä ajatuksia? Joo, eli meillä oli itse asiassa tästä ensimmäinen kysymys, että mistä puhutaan, kun puhutaan tiedosta ja tiedon hallinnasta, niin oli itse asiassa tietoa on aika monenlaista. Että ne on niitä tietojärjestelmissä olevia tietoja, ne voi olla raakadataan valmista tietoa. Mutta sitten tuli vielä mielenkiintoinen, että kunnissa on vielä, niin puhutaan vielä kiloista, että siellä on myös paljon vielä paperisemmasta tietoa, että muualla ehkä enemmän kuitenkin digimuodossa ja monenmuotoista. Mutta että niissä usein on haasteena sit se, että niitä ei aina saa, ne ei ole aina yhdistettävissä helposti, että tiedot on vielä eri paikoissa ja papereistakin on vaikea sitten, se vaatii aika paljon käsityötä kuitenkin. Mutta myös sähköisissä järjestelmissä ne voi olla hyvin vaikeasti yhdistettävissä toisiinsa. Toiseen kysymykseen päädyttiin siinä korostamaan tätä yhteentoimivuutta ja tietojen yhdistämistä. Se on hyvin olennaista. Ja mitä muuta mietittiin, niin tietysti niin koulutusta tarvitaan, että se tieto on sitten hyödynnettävissä. Että sitä kuitenkin on paljon, ja se on tullut tässä koko ajan esille, että sen hyödyntäminen on tärkeää, vaatii taitoja. Ja sitten yksi tärkeä on metatietoja ja niiden käytön metatietojen hyödyntäminen läpi prosessin. Että ilman kunnollisia metatietoja niin tiedon hyödyntäminen on kyllä vaikeaa ja myös jopa mahdotonta. Et siihen on kyllä niin ainakin meillä organisaatiossa tilastokeskuksessa niin herätty, että meillä on kyllä paljon metatietoja, mutta tarvitaan paljon lisää. Ja sitten siinäkin sitä yhteentoimivuutta sitten muiden kanssa. Se on tärkeää. Analyysi, jalostaminen ja tiivistäminen. Tärkeää. Tuosta jos nappaa niin yleisen ajatuksen, varmaan liittyy ehkä ennen kaikkea niin tiedon eri olomuotoihin. Minkälaista erilaista tietoa meillä on olemassa. Ja tästä nousee seuraava kysymys, että jos meillä on eri olomuodossa olevia tietoa, niin miten pitkään se tieto itsessään voi olla relevanttia, jos rupeaa se vanhentumaan sen takia, että se on väärässä olomuodossa. Että ikään kuin sen muuntaminen toiseen muotoon on niin iso operaatio, ikään kuin vanhentaa itse itsensä, joka on aika kriittinen kysymys monissa organisaatioissa tällä hetkellä. Sieltä kommentti, ole hyvä. Joo, tässä työtilassa on tämmöinen kuva tästä tiedonhallinnan suunnittelusta, että koska just esiin tämä metatietojen tärkeys, niin siis missä tahansa tiedon olomuodossa tai tallennuksessa, on se rekisteri vai asiakirja vai tiedonhallinta, rakennusympäristön tiedossa hyväksi käytetään, niin missä se on kuvassa vaan asiakirjatietoja on? Miksi se on nostettu yksi tiedonhallinnan puolella tähän kokonaisuuteen, missä ei täällä ole rekisteröityä ja muutut tiedot?
Toinen kysymys on just tämä metatietojen, nyt puhutaan näistä tietojen yhteentoimivuudesta, määritään yhtenäisiä käsitteitä ja tiedonmuiden sanastoja, ja sitten myös metatiedot olla sitten myös yhtenäisiä. Hyvä. Olin huomannut, että Heidi nousi ylös siellä, eli ole hyvä. Varmaan vasta parhaiten, kun Anne joutui jo lähtemään siihen kuvaan, kun se on Annen tekemä kuva niin se on tämmöinen niin kuin yksi jäsennys, mutta ihan hyvä täydennys kyllä tämä näin, että olet varmasti ihan oikeassa tässä näin, että kyllä nekin kuuluu siihen kokonaisuuteen, että ei varmasti kannata jättää pois, että eihän se pelkkä asiakirjallinen tieto ole niin kuin tarpeeksi, että sillä, että on asiakirjoja, niin siitä on vain yhdenlaista tietoa, että ei se ole vielä se kokonaiskuva silloin siihen tietoon, jos ei tiedä mitä ne asiakirjat. Ihan hyvä täydennys. Hyvä. Hypätään sitten tänne ihan lähelle lavan reunaa, eli ryhmä 2, eikö niin? Niin ryhmä 2, mitä ajatuksia syntyy? Joo, me keskusteltiin oikeastaan lähinnä siitä, että tämän ensimmäisen kysymyksen osalta, että kun puhutaan tiedosta ja tiedon hallinnasta, niin se vähän riippuu siitä, että minkälaisesta tiedosta puhutaan. Puhutaan siitä operatiivisen toiminnan tarvitsemasta tiedosta, vai sitten onko kysymyksessä ikään kuin sisäistä vaikkapa resurssien hallintaan liittyvää tietoa. Mutta sitten todettiin kyllä, että näyttää siltä, että nämä välttämättä ei riittävästi kohtaa, eli pitäisikin ehkä pystyä paremmin käsittelemään sitä tietoa yhdessä ja laajemmin. Ja siitä sitten seuraa tietysti tiettyjä toimenpiteitä tai tavoitteita. Eli sen toisen kysymyksen puolella tuli sitten esille se, että nyt on tiettyjen järjestelmäratkaisujen myötä tapahtunut muun muassa niin, että sisäiset tietovarannot on pirstaloitunut ja niin kun tätä pitäisi pystyä poistamaan ja estämään. Siinä nyt esimerkkinä oli esimerkiksi nämä HR-tietojen pirstaloituminen sitä kautta, että on otettu käyttöön valtion yhteistä järjestelmää Kiepua, joka on sitten hajauttanut tietoja eri puolille verrattuna esimerkiksi viraston tai hallinnonalan omien yhtenäisten järjestelmien sijaan. Sitten todettiin, että puhutaan aika paljon tietoturvasta ja ylipäätään siitä tiedon asianmukaisesta hallinnoinnista, mutta sitten samalla myöskin puhutaan siitä eheydestä ja saatavuudesta ja siitä johtuu sitten taas se, että tiedon eheyteen ja laatu ja sen jälkeen sen tiedon jalostettavuuteen helpommin hyödyntämään muotoon. Siihen pitäisi pystyä panostamaan, eli sitä pitäisi ottaa sitten niin kuin parantamisen kohteeksi jatkossa. Toisaalta keskusteltiin sitten myöskin tiedon laatuvaatimuksista ja todettiin, että se on oikeastaan vähän kiinni myöskin siitä, että mihin sitä tietoa käytetään, eli vähän suhteutettuna siihen, että mikä on tarpeellinen kontra sitten riittävä tarkkuustaso tiedolla. Mutta toisaalta todettiin, että se voi olla hankalaa etukäteen tietää, ja jos tavoitellaan sitä, että me pystyttäisiin keräämään tietoa mahdollisimman laajaan käyttöön, niin silloin tietysti ehkä se lopputulema on se, että joudutaan keräämään tietoa hyvinkin tarkalla tasolla, vaikka sitä sitten ei kaikissa käyttötarkoituksissa hyödynnettäisikään niin tarkalla tasolla. Mutta sitten myöskin tietolähde vaikuttaa tähän, eli voi olla niin, että tietolähteet on sen tyyppisiä, että se tarkkuustaso sitten vaihtelee, ja tämä tietysti muodostuu sitten ongelman siinä hyödyntämisessä, että todettiin muun muassa tämä, mikä tuli esityksessäkin esille, että tietynlaista medialukutaitoa ja niin kuin lähdekritiikkiä pitää pystyä nyt sitten jokaisen kansalaisen harrastamaan sen sijaan, että aikaisemmin sitä on ehkä edellytetty lähinnä niin kuin ammattilaisilta. Mutta täydentäkää ryhmässä, jos jätin pois jotain ihan olennaista. Tämä ehkä viimeisenä, että parantamisen kohteena pitäisi olla nimenomaan sit se, että pitäisi pystyä lisäämään ymmärrystä siitä tiedon syntyprosessista ja siitä metadatan merkityksestä, jotta sitten tämä tämmöinen kaikkien kansalaisten, kaikkien tiedon hyödyntäjien medialukutaito paranisi. Tämä on tosi kiinnostava kysymys, että mikä on pirstaleista ja mikä on sitten keskitettyä tietoa. Riippuu vähän keneltä kysyy. Jos katsotaan niin valtioneuvoston näkökulmasta, niin keskittäminen tuottaa eheän kuvan jostakin tietystä datasta, mutta sitten voi olla ministeriöillä, virastoilla hyvin erilaisia tietotarpeita.
Ja silloin se näyttää hyvin pirskalaiselta. Eli sama asiassa on kaksi täysin erilaista kuin näköjään. Hypätään sinne NYK-ryhmä 2. Se löytyy täältä. Ja ketäs siellä NYK-ryhmä 2 on äänessä? Mulla on Kaisa Oulusta. Hei vaan. No, tervehdys Ouluun. Ole hyvä. Joo, no meillä täällä kuntasektorilla, missä me nyt itse tässä nyt Seijan kanssa työskennellään, niin puhutaan pääasiassa julkisesta tiedosta ja sitä pyritään avaamaan mahdollisimman paljon. Tilastoja, taloustietoja, karttoja, kuvia ja niin edelleen. Entistä enempi etsitään sellaista tietoa, jota voidaan avata. Sitten keskustellaan paljon henkilötiedoista, jotka eivät ole julkisia tietoja, ja niissä nousee usein tuo tietoturva keskusteluissa yhä useammin esille. Sitten Valtionkonttorin kassaennusteissa on tärkeää tietää ennusteen oikeellisuus ja että on saatu ajantasaista parasta mahdollista tietoa, joka ohjaa toimintaa, ja virheellinen tieto tietysti ohjaa väärään suuntaan. Ja Valtionkonttorissa on hyvin erilaista tyyppistä tietoa ja asiakasnäkökulma eri tietoihin on erilainen. Sitten tuli tämmöinen asiakirjallinen tieto ja siihen tietohallintaan, että siihen liittyy sen julkisuuden lisäksi niin koko sen tiedon elinkaaren hallinta, että ihan sinne sitten arkistointiin ja asiakirjojen hävittämiseen saakka. Ja sitten tuossa toisessa kysymyksessä niin meillä kuntapuolella tiedon jakaminen on teknisesti mahdollista, mutta toimintakulttuurin muutos vaatii isosti vielä työtä. Ja sitten me nostettiin tämmöinen kuin kuntapäätösten selkokielisyys, että jotta kuntalaisetkin ymmärtää, mitä täällä kaupunkiorganisaatiossa päätetään, niin päätökset pitäisi saada ymmärrettäviksi ja siitä sitten koulutusta ollaan toki jo järjestettykin henkilöstölle, mutta varmaan täytyy vielä sitä lisätä. Sitten tuli tämmöinen asia, että tiedon tuottaminen on itsessään haaste, siihen pitää ottaa kantaa. Ja metatiedot on hyvin tärkeä asia ja niiden laadukkuus, siihen pitää kiinnittää enempi huomiota. Ja oikeastaan nyt sitten ryhmä voi varmaan täydentää, jos en ihan saanut kiinni, että mitä haluttiin sanoa. Jos ei kukaan heti kiekase sieltä ryhmästä 2, niin mennään eteenpäin. Tässä tulee vahvasti esille se, että missä ei niin teknisessä muodossa, vaan missään visuaalisessa käsitteellisessä muodossa tietoa, niin se vaikuttaa sen hyödynnettävyyteen hyvin paljon. Mennään NYK-ryhmä 3 vielä, olkaa hyvä. Onko Anne linjoilla? Ja onko Annella mikrofoni auki? On Anne linjoilla ja nyt on mikrofonikin auki, kuuluuko sinne? Ole hyvä. Joo, eli ryhmässä 3 puhuttiin aika paljon samoista asioista kuin noissa aikaisemmissakin ryhmissä ja nimenomaan tuosta tiedon keräämiseen ja tallentamiseen, päätöksentekoon siinä liittyvistä asioista. Tiedon hallinnan miettimistä tehdään aika paljon asianhallinnan kautta tällä hetkellä, että miten tietoa löydetään, miten se on käytettävissä. Samoin puhutaan aika paljon tuosta tiedon avoimuudesta versus sitten yksityisyyden suoja. Eli sitä keskustelua käydään aika monessa paikassa tällä hetkellä. Nostettiin esille tiedon löydettävyyteen, käytettävyyteen, saatavuuteen liittyviä asioita ja todettiin myöskin sitä, että kun tieto on saatavilla eri lähteistä, niin niiden saatavuus sitten taas yhteiseen muotoon ei välttämättä ole kovin ongelmatonta, että se on asia myöskin, mihin on hyvä kiinnittää huomiota. Metatiedot ja tietoturva on yksi tärkeä asia, joka tässä tiedon laadun ja tuossa arvoasioissa on hyvä olla myöskin esillä. Sitten me mietittiin, mistä pitäisi lähteä erityisesti liikkeelle, niin meillä oli muun muassa tietoarkkitehtuuri, joka siellä keskustelussa nousi esille.
Mietittiin myös sitä, että kerätäänkö kuinka paljon turhaa tietoa ja kuinka paljon se turhan tiedon olemassaolo sitten vaikeuttaa sen tarpeellisen tiedon löytymistä. Sitä jonkun verran on ilmentymiä siitäkin. Ja sitten metatietojen kautta tulevaa systematiikkaa, sitä kaivattiin, että saataisiin yhtenäisiä metatietoja, jonka kautta sitten pystyttäisiin tätä tietoa enemmän yhtenäistämään myös ja tiedon saattavuutta helpottamaan. Hyvä, kiitoksia. Ihan pikaisesti tuo yhteen asiaan. Kerätäänkö turhaa tietoa, niin sitten tulee niin jatkoajatus itseäni tehdä paljon töitä museoiden ja muistiorganisaatioiden kanssa. Museoiden yksi tehtävä, kulttuurikirjoituksen tehtävä on dokumentoida nykyaikaa. Ja se on hyvä kysymys, että mitä pitää tästä ajasta dokumentoida, että se ei ole turhaa, että sillä on arvoa tulevina vuosina. Varsinkin kun ollaan digitaalisessa maailmassa, niin se on tosi kiinnostava asia. Jos ihan lyhyesti vedän omalta osaltani yhteen, sitten annan vielä Edille päätössanat. 2 tai 3 sellaista asiaa. Ensimmäinen asia, mikä tuli teidänkin puheenvuoroissa, tuli ihan selkeästi esiin myöskin Sakun ja Annen puheenvuoroissa. Nyt puhutaan aika paljon niin digiloikasta, muutoksen nopeudesta, mutta jos me katsotaan niin tietojen hyödynnettävyyttä, niin kyllä tulee aika nopeasti itsellinen ajatus, että se ei ole niin pikajuoksua, vaan se on kestävyyslaji. Eli siinä pitää tehdä niin pitkäaikaisesti, systemaattisesti töitä ja aika selkeän prosessin kautta. Esimerkiksi nämä verohallinnon esimerkit, niin 90-luvut tähän päivään, niin puhutaan 30 vuoden niin aikaisemmista. Tietenkin sitä pystyy varmaan vähän kirittämään, mutta kuitenkin, että se on systematiikkaa eikä niinkään loikkimista, vaan se on niin prosessuaalista etenemistä. Sitten palaan tähän Annen kaavio, mikä oli niin data, informaatio, tieto, ja sitten seuraavat kerrokset, ymmärrys ja viisaus. Se on aika perinteinen se data, informaatio ja tieto, mutta ymmärrys ja viisaus on ikään kuin uusi ulottuvuus, mikä kenänmääritys. Ja tässä nyt kun on kuunnellut näitä alustuksia, niin koko ajan teen itse paljon töitä niin muutoksen ja muutoksen johtamisen kanssa, ja väittäisin, että tässä kysymys on vain muutoksesta. Niin ne, ketkä teistä pyrkii omassa organisaatiossa edistämään näitä asioita, niin kannattaa tulla Bloomin taksonomiaan. Tämä kuulostaa joltain hyvin juhlavalta. Bloomin taksonomia on aikuisoppimisen ja koulutuksen klassikko. Ja siis ajatus menee niin, että me päästään ikään kuin kortetaan ylöspäin, niin pohjana on tietoista syntyy tietämistä. Sen kautta päästään ymmärrykseen. Ymmärryksen kautta me voidaan analysoida, sitten me voidaan syntetisoida, sen korkein taso me voidaan rakentavasti kritisoida. Mutta se pelkkä niin tieto ei riitä, vaan siinä menee niin ihan selkeästi portaiden kautta. Ja tässä niin Annen kehässä oli selkeästi tämän tyyppistä havaittavissa, ja sen tiedon hyödynnettävyyteen liittyy. Ja kyllä kaiken kaikkiaan tässä nyt, kun tätä kuuntelee ja pyöristää oikeastaan mistä tahansa suunnasta, niin me tästä puhutaan myöskin kulttuurimuutoksesta. Eli tässä tehdään kulttuurimuutos sekä kansallisesti että ennen kaikkea niin organisaatioiden sisällä. Ja se vaatii aika systemaattista johtamista. Ja sitä ei voi tehdä pelkästään teknologiavetoisesti tai tietovetoisesti, vaan se pitää olla se ydin mukana. Näillä sanoin omasta puolestani kaikille hyvää viikonloppua ja aurinkoista vappua, ja nyt Heino, ole hyvä. Ja myöskin Hannalla varmasti vielä lausetta. Joo, kiitos. Kiitos Jannelle summauksesta, että sä niin juhlavasti minut spiikkasit tänne, että ihan kun mulla olisi nyt jotain suuria viisauden sanoja tästä näin, mutta tuntuu, että mä olen itse oppinut tänään ihan hirveästi tästä tiedonhallinnasta uusia asioita. Toivottavasti tekin olette nyt saanut tässä edes jonkun yhden ajatuksen tai oivalluksen, joko nyt tässä jo nyt tai sitten myöhemmin saatte tai saanut jotain tietoa, joka teitä auttaa teidän töissä. Että tämähän tosiaan nyt onkin näihin digin perusosaamisiin keskittyvä, että tässäkin tulee tätä verkostoitumista ja tietojen vaihtoa ja sitä oman osaamisen täydentämistä, niin sehän on tässä myös taustalla sitten tässäkin sarjassa ja seminaarisarjassa. Nyt sitten mitä jatkossa tapahtuu, niin jos ette nyt tässä käynyt tämän tilaisuuden aikana tuolla osallistumisympäristössä, niin käykää viimeistään nyt katsomassa. Sinne on tullut tosiaan nämä kaikki työpajojen yhteenvedot ja sinne myös palautekysely, ihan pari tuommoista klikkausta vaativa, eli ei tarvitse mitään tämmöistä pitkää sanallista asiakirjaa tässä kirjoittaa, että ihan muutama palautetta otetaan mielellään vastaan. Kyllä, joo, otetaan mielellään sitäkin, että jos on jotain kehitysehdotuksia tai muuta, niin niitäkin mieluusti sitten kuullaan, että pari osaa meillä on vielä jäljellä tätä sarjaa, että
viikon päästä on sitten seuraava iltapäivällä, että jos olette sinne tulossa, niin tervetuloa ja olemme täällä samoissa tiloissa virtuaalisesti ja ihan fyysisesti tällä kertaa, mutta iltapäivän puolella sitten kyllä viikon päästä. Mutta oliko sulla? Mulla oli vielä semmoinen, että hei, jatkakaa ihmeessä tätä keskustelua tuolla reaalipuolella. Jos tulee jotakin ajatuksia ja kysymyksiä, niin jakakaa sitä muille tuon kautta. Ja sitten esimerkiksi Sakun kanssa puhuttiin tuossa, kun hänen esityksensä vähän meni pitkäksi ja joutui suoraan menemään sen työpajaosuuteen, niin sen kautta voi myös Sakulle laittaa kysymyksiä tai keskustella ylipäänsä omista ajatuksista näihin aiheisiin liittyen. Saku olisi voinut puhua. Joo, kyllä. Sakulla oli paljon asiaa. Mutta hei, nyt kello on 12, niin päästämme teidät jatkamaan muihin askareisiin. Kiitos paljon.